tervetuloa naisten makasiiniin. Kuinka monessa jakso tämä on? Olisiko tämä nyt 8. peräti? Viimeksi me luultiin, että se oli 6. mutta se olikin 7. Niin, se oli 7. taitaa olla 8. joo. Joo. Tänään me ollaan taas meidän kotona. Kotona ja... Niin, taas. Tämäkin video on nyt siis ennalta tehty, jotta olisi mahdollisimman hyvänlaatuinen. Ja itse asiassa on ollut nyt tosi kivaa, että ollaan tehty etukäteen, koska sitten me voidaan livenä osallistua siihen keskusteluun. Joo. Meiltä on kyllä siis tulossa ihan live lähetyksiä. Me nyt vaan odotetaan, että se meidän studio valmistuu sinne. Me päästään Nean naapuriin. Nean studion naapuriin. Tai itse asiassa me ollaan samassa huoneessa, mutta meillä on eri seinät. Joo. Joo, väsymyksestä tuli mieleen, että mulla on tässä niinku, oikeastaan koko viikon ollut silleen aika paljon semmosia niinku unihaasteita. Ja Joo. Ei nyt pelkästään voida puhua tästä viikosta, että kyllä mulla on niinku oikeastaan aina ollut ihan lapsesta saakka. Niin kuin mun on ollut tosi vaikea. Se unettomuutta. Joo, tai silleen, että mun on ollut aina vaikea nukahtaa. Että mun niinku luontainen vuorokausirytmi on jotenkin semmoinen, että se niinku... Mä tarttisin niinku enemmän tunteja vuorokauteen kuin mitä siinä on. Mm. Että se aina niinku silleen jotenkin niinku menee eteenpäin ja eteenpäin. Että niinku, vaikka mä heräisin joka aamu 6 ja menisin 10 nukkuun, niin mä en pysty siihen, koska jos mä herään 6 ja menen nukkuun, no niin, niin okei, okay. Vaikea selittää mut silleen, niinku, että luulis, että vaikka että jos mä herään 6, niin sit mua väsyttäisi 10, mutta mua ei väsytä silloin, mä tarviin enemmän tunteja. Niinku periaatteessa siihen valveilla on aikaa, että sit mä nukahdan ehkä joskus 12, sit mä niinku herään taas seuraavana aamuna 6, ja sit mä oon tosi väsynyt tietysti, mut sit vaikka mä oon väsynyt, niin mun ei siltikään tee mieli nukkua aikaisemmin, vaan mulla on koko ajan se, niin mulla on aina se niinku... Se vuorokausi pitäisi olla joku 16 tuntia hereillä ja sit 8 tuntia. Eikö hetkinen, eikö sit siinä tulee se? Siis mulla pitäisi olla varmaan joku 20 hereillä olotuntia ja sit 8-9 nukkumistuntia. Eikö niin, totta. Et jos vuorokaudessa olisi 28 tuntia. Joo, joo, joo. Sitten sulla olisi 20... Eikö joo, mä saat 16 tuntia hereillä 8 tuntia, mutta sittenhän saa 24. Niin, totta. Joo, niin. Siis 20 tuntia niin. Hereillä 8 tuntia. Et jos vuorokaudessa olisi niinku 28 tuntia, niin sitten... Se olisi kyllä ihanaa. Joo. Sitten se niinku... Mä olin kyllä ajattaa tälleen toive. Niin, sitten mulla niinku olisi unirytmi. Mut kelaa siis... Unirytmi. Mut kelaa, jos silleen ois, koska siis vuorokaudet, sehän on vaan niinku, no okei, siis eihän se ole sovittu, että milloin aurinko nousee ja laskee, mutta siis silleen, että kelaa, jos, kun periaatteessa sehän on sinänsä sovittu, että se on 24 tuntia, tai siis niin. En mä tiedä, onko niin, se sovittu, mutta silleen, että kelaa, jos tulisi vaan sellainen, että lisätään 4 tuntia päiviin. Niin. Mut sit se jossain vaiheessa pyörähtäisi silleen, kai sen takia kaikki talvipäivät. Niin. Silleen aurinko laskee silleen, kello on 8 aamulla. Mut silloin se niinku on periaatteessa mulla ollut aina, että sit mä oon niinku hyödyntänyt erilaisia unilääkkeitä ja melatoniinia ja tällaista näin, mutta musta on jotenkin alkanut tuntua, että se niinku, ne on tosi niinku hyödyllisiä, jos haluaa jonkinlaista niinku semmoista arjen rytmiä pitää yllä, mutta sitten tuntuu, että niinku nyt viime aikoina niin mä en ole oikein saanut niistä unilääkkeistä ja melatoniinista sellaista apua, että ne olisi niinku, tai se uni tuntuu jotenkin feikiltä, niin. Että se ei tunnu semmoiselta niinku ravitsevalta, ja sitten mä niinku, heräilen usein öisin, ja, niinku, ja siitä huolimatta, että mä oon ottanut niitä, niin mun on ollut tosi vaikea nukahtaa, mikä on uutta mulle, että aiemmin mä oon kyllä niinku reagoinut aika herkästi kaikkiin tommosiin niinku, unilääkkeisiin ja melatoniiniin. Muistan, mä joskus kans, joskus käyn melatoniiniin silloin tällä, niin mä kans saatoin herätä yöllä, mutta eikö se sitten, kun tulee yhtäkkiä se niinku, tavallaan normaali ja suuren melatoniinipiikki, niin sit, kun se hormoni tavallaan alkaa tuolla käpyrauhasessa silleen, onko käpyrauhanen, tasaantuu, niin se saattaa just johtaa siihen, että se sitten se niinku herää tavallaan ennen aikojas. Niin mä en tiedä. Mä oon ainakin kuullut, että se on näin, mutta... Mä en tiedä yhtään, miten se toimii, mutta jotenkin se niinku, niin. Mut anyways, joo.
Mutta mä voisin nyt kertoa, mulla on ollut tosi mielenkiintoinen, mulla on taas siis 8-sivuiset muistiinpanot tässä, niinku, että mitä niinku mulla on tällä viikolla tapahtunut. Joo, mä ajattelin, että mä en niinku koskaan varmaan tule puhua tästä missään, että kaikki tämä, mitä on tapahtunut, on ollut niin outoa. Mutta sitten mulla tuli tossa toissa yönä semmoinen, jälleen kerran kun mä heräsin, niin tuli vaan semmoinen, että joo, että mä haluan kertoa tästä näin. Mut niin, no mä voisin kertoa nyt siis tästä, että mitä on tapahtunut. Anna palaa, Frank. Joo, eli niin kuin mä sanoin, niin koko tämän niin kuin viime viikon, niin mä nukuin tosi huonosti. Et mä nukuin ehkä joku 5 tuntia yössä, ja sekin oli semmoista niin kuin tosi huonolaatuista unta, ja semmoista, että mun oli tosi vaikea nukahtaa. Mä voisin sanoa, että mun niin kuin, se niin kuin iltarutiini oli semmoinen, että, niin kuin, että illalla mä menin sänkyyn, ja sitä ennen niin kuin se päivä, edeltävä päivä, niin kuin, on mennyt tosi hyvin. Et ei ollut mitään ahdistusta eikä mitään ongelmia. Mä oon tehnyt kouluhommia. Niin kuin koko viime viikko oli oikeastaan tosi niin kuin, onnistunut siinä mielessä, että mä sain tosi hyvin tehtyä ne niin kuin kouluhommat, mitä mä olin niin kuin halunnutkin, että mä saan tehtyä. Mutta sitten niin kuin joka ilta se sama homma, niin kuin, että mä menen sänkyyn ja mä oon silleen, että ihanaa, että kohta pääsee nukkumaan. Ja sitten mä avaan telkkarin, kun mä seuraan Love Islandia. Ja avaan telkkaria innoissani, katon, että okei, taas Love on tullut. Iceland. Love Islandin uusi jakso on tullut. Ja sitten mä katon Love Islandin. Ja sitten sen jälkeen, kun mä oon kattonut Love Islandin, niin mua ei niinku nukuta yhtään. Tai mä oon niinku tosi väsynyt, mutta mulla on semmoinen niinku tosi levoton olo. Ja sitten mä niinku jatkan sitä niinku telkkarin kattomista ja niinku katon telkkarista jotain lisää, katon lisää jotain Love Island-jaksoja. Onko sä yleensä sit nukahtanut se yhden jakson jälkeen tai silleen? No en. En. Mutta tää on niinku siinä se niinku outo ja tälleen tyhmä juttu se onkin, niinku, että miksi mä katon sitä. Mut joo. Ja sitten niinku, joo, se meni siihen pisteeseen, että mä aloin sitten katsoa kans Love Island UK:ta, eli tätä brittiversioa silleen, että mä yhden yön niinku vietin silleen, että mä katsoin niinku varmaan joku 10 jaksoa Love Island Iso-Britanniaa. Ja sitten niinku loppuun asti välttelin sitä nukkumaan menemistä. Mua väsytti tosi paljon, mutta mä en vaan niinku, mulla on semmonen tosi rauhaton olo, semmonen levoton olo. Ja sit kun mä välillä aina yritän, mä oon se, että okei, nyt mä menen nukkuun, mä suljen telkkarit ja laitteet ja kaikki. Ja sit mä en vaan niinku pysty. Että mulla tulee semmonen niinku niin levoton olo, ja mä kokeilin kaikkia hengitysharjoituksia ja kaikkea. Ja se ei vaan niinku jotenkin, se ei vaan niinku tunnu hyvältä. Että mä niinku periaatteessa sit valvon niin pitkään, että mä oon niinku niin väsynyt, että mä en pysty enää olemaan nukahtamatta. Mm. Ja joo. No sit sitten mennään niinku lauantaihin. Lauantaina oli sitten tämä mielenosoitus, the worldwide demonstration. Ja jälleen kerran sit olin nukkunut todella huonosti, niinku huonommin kuin koskaan niinku sillä viikolla. Ja mä niinku heräsin silleen jo, että mulla oli ihan semmoinen niinku oikeasti darrane olo. Ja semmoinen, niinku, mulla oli semmoinen olo, että mä en ole nukkunut yhtään. Ja niinku, semmoinen, että mä en vaan niinku nyt pysty yhtään mihinkään. Ja sitten mä niinku päätin, että mä jään niinku kotiin lepäämään, ja se oli niinku ihan selvää mulle, että mä en tuu menee minnekään niinku ensin miakkariin enkä minnekään sen jälkeen minnekään kokoontumisiin tai bileisiin tai mitään. Ja joo. Sitten, no sen sijaan, että mä olisin sit niinku nukkunut kotona, niin mä katsoin Love Islandia koko päivän. Katsoin Love Islandia. Story time! Oi, mitä laina? Mä katsoin Love Islandia. Mä katsoin sitä brittiversioa ja suomi... Ei kun niin, brittiversio katsoin koko päivä. Mm. Joo, koska suomi-versiosta mä olin kattonut jo kaikki, että mä niinku ootin, että siitä illalla tulisi se niinku suomen jakso, kun se tulee joka päivä silleen johonkin aikaa illalla. Ja sitten...
mä olisin kattonut, niin mä tilasin kiinalaista ruokaa ja niin kuin vaan makasin sängyssä ja mun katkes ajatus. Joo, mulla on joku koko ajan vaan tosi niin kuin paska fiilis ja sit mulla tulee semmonen ajatus jotenkin, että tää on, niin kuin, siis tää on varmaan nolointa, mitä mä niin kuin, oon koskaan myöntänyt missään ääneen, mutta mulla oli semmonen olo, niin kuin, että pitäisikö niin kuin runkata, tiiäksä? ehkä mulla tulisi siitä niinku, että ehkä mulla tulisi siitä parempi olo. Ja sit niinku kaikkien mun niinku arvojen ja aatteiden vastaisesti mä sit niinku menin jollekin pornosivustolle. Ja mä olisin, oho! Joo, mä olin silleen, että mä katon niinku pornoa ja runkkaa. Ja sit kun mä menin sinne sivustolle, mä olin vaan se, että ei vittu niinku, mulla tuli niinku, sit mulla tuli semmonen niinku jotenkin raja vastaan, mä vaan se, että mitä mä niinku teen. Ne. Tai silleen, että hyi saatana. Niinku, vasta jotain endorfiiniboostia vai? Joo, siis mulla oli vaan niin semmonen väsynyt ja jotenkin vaan semmonen tyhjä paska fiilis, väsynyt paska tyhjä, niinku levoton, rauhaton fiilis. Ja mä vaan niinku mietin, että mikä tähän voisi niinku auttaa. Ja sit just kun mä olin niinku sit, en mä sit niinku tehnyt mitään, mä pistin sen niinku sivuston pois ja oli silleen, että joo, ei kiitos. Niin sit meni joku tyyli varmaan minuutti, niin sit niinku Manni paukahti tänne sisään ei. Yhden kaverinsa kanssa, sit mä oon vaan silleen, thank God! Silleen, miksi sä tullut miekkariin liikata runkkaa? Mä olisin kattanut pokeen. Love Island. Joo. Joo. Mut se Love Island on semmonen, siis varsinkin se niinku Love Island UK. Siis se on semmonen, että siinä on, niinku, siinä on tosi pornoi niinku muijia, tiiäksä. Ne on kaikki semmosia jotain silarityyppejä. Niillä on kaikki boto, tiiäksä, niinku, mitkä ne on niinku huulitäytteet. Ja tiiäksä, se on jotenkin semmonen, että sit... Musta tuntuu, että se jollain tavalla niin kuin inspiroi mua niin, siihen ajatukseen. Niin, että niin kuin se Love Island Suomi, niin se ei ole kyllä niin kuin yhtään niin semmoinen seksikäs. Pehmeporno. Joo, se on tosi semmoinen innocent, mutta sitten niin, toi Love Island UK, niin ne on tosi semmoisia niin kuin, tosi jotenkin, joo. Niin vähän niin kuin syytän sitä jollain tavalla. Niin kuin. Ja olen siis huomannut muutenkin, niin kuin, se on jännä, kun... jotenkin herkistynyt enemmän niin kuin ympäristön vaikutteille ja huomaa ne niin kuin vaikutukset itsessään, niin huomaa sen, että ihan oikeasti niin kuin tollaset niin kuin mainokset ja TV-sarjat ja kaikki tommoset, niin ne jotenkin niin kuin ruokkii sitä, että meillä on tosi semmoinen niin kuin pornografinen maailma tällä hetkellä. Ne saa sut jotenkin siihen mindsettiin tai niin sellainen, jos sä haluat jotain niin nopeaa. Saa. Niin saa, joo. Sellaista. Joo. Jotenkin jotain sillä, että sä voit vaan heittää aikaa. Joo, ja silleen, että niinku ihmiset esitetään niin semmoisessa seksuaalisoidusvalossa jotenkin, että jos voin kuvitella, niin kuin, että jos on semmoinen ihminen, joka on vaikka niin kuin paljon altistunut tämmöisellä niin kuin pornografisella materiaalilla, niin nämä on kyllä semmoinen niin kuin, tietyllä tavalla gateway drug tai semmoinen, niin kuin, että sä katot jotain, sun lävähtää eteen joku mainos, joku niin kuin, mainostaa joku reality show tai joku, missä ihmiset on tosi niinku semmoisia samanolosia kuin jossain niinku pornofilmeissä niinku ulkoisesti. Koska mä näen, niinku, että niinku, no jos sä katot vaikka jotain, niin jos sä katot jotain Real Housewives of Beverly Hills, niin nehän on tosi semmoisia niinku pumpattuja. Joo, joo. Niinku, tosi semmoisia niinku, palvelee jotenkin semmoista niinku, niinku miehistä pornograafista niinku, fantasiaa. Siitä, että millainen niin kuin naisen tulisi vaikka olla. Niin, tosi sellainen Barbie. Joo, semmoinen niin kuin pummattava Barbara. Niin kuin, joo. Joo, no niin, Manni tulee kotiin. Mä oon silleen, että onneksi mä en niin kuin alkanut katsoa pornoa. Anteeksi. Mä oon ikinä kuullut, että sä oot sanonut silleen, että sä aiot katsoa pornoa tai silleen. Vaikka silleen, jos niin, katsoin pornoa. Siis tää on niin noloa myöntää. Ei voi siis saada hauskaa. Mutta musta tuntuu, että niinku, mun on pakko sanoa tää, koska vaikka tää on tosi noloa, niin. Ja tää on niinku, täysin vastoin niinku mun
mun arvoja tietyllä tavalla, tai niitä, että mitä mä, tai sitä fantasia minää. Se on vastoin mun fantasia minää, että kuka mä niinku haluaisin olla. Mutta mä tiedän, että niinku, et suurin osa ihmisistä on joskus elämässään kattonut niin, pornoa. Että pitää olla aika niinku jossain kaapis kasvanut, jos ei niinku ole koskaan käynyt mielessäkään. Ja mä tiedän, niinku, mulla on niinku yksi ystävä, joka sanoo, että se välillä niinku, et runkkaa, koska silloin ahdistunut olla. Tai se saattaa runkata just silleen, että se saa unta. Ja siis nainen, naispuolinen ystävä. Et ei tää ole pelkästään niinku miesten juttu. Eikä se ole niinku, niin, se ei ole pelkästään niinku joidenkin ällöttävien miesten ongelma tai fetissi tai joku tämmönen. Mm. Tää on ihan niinku, tää on tosi, tosi laajalle levinnyt juttu. Ja niinku, voin kuvitella, että jos niinku mun kaltainen ihminen, joka on silleen kuitenkin suht hereillä monista asioista ja miettii asioita paljon ja on myös semmoista niinku hengellistä näkökulmaa elämää, että jos mulla tulee tollaisia ajatuksia, mä teen tollaisia asioita välillä, niin ihan varmasti niinku se ihmiskirjo on tosi laaja, että kuka niinku tollaisiin metodeihin niinku turvautuu. Ja silloin kun on ahdistunut olla ja on semmoinen niinku vähän jotenkin eksynyt olo ja semmoinen, että ei oikein tiedä, että mitä tekisi, niin se vaan niinku, se voi olla semmoinen niinku helppo tapa tuoda semmoinen hetken helpotus, vähän niinku se, että sä vedät kännit tai mikä sit onkaan, tai just se vaikka televisiosarjojen katsominen ja tämmönen. Mut joo, sit Manni tuli tänne kaverinsa kanssa, ne oli ollut siellä, te olitte ollut siellä miekkarissa, ja sit tota, sit mulla tuli semmoinen fiilis, siis sen miekkarin jälkeen oli sit tällaiset niinku tämmöset bileet, ja mä olin siis itekin saanut kutsun sinne, mut mä olin jo päättänyt, että mä en mene sinne, mut sit kun Manni tuli tänne, niin en mä tiedä, mä jotenkin niinku yhtäkkiä sit piristyin, ja sain sit inspiraation niinku lähteä mukaan sinne bileisiin. Ja tota, joo, siis ne oli ihan mahtavat bileet. Siis en muista, koska viimeksi olisin niinku ollut sellaisissa bileissä, siis, tai ylipäätään missään baarissa tai missään tälleen näin. Niin siellä oli tosi paljon ihmisiä ja tota, siinä niinku ihan bileiden alkuvaiheessa mä olin niinku, mä menin sinne niinku vessajonoon. Siellä oli tosi pitkä jono. Ja tota, sit mä niinku törmäsin siinä vessajonossa yhteen mun tuttuun. Ja tää mun tuttu sitten kertoi, että hän oli ollut niinku tällaisessa ihan kuolemantaudissa. Se kuvasi tätä, niinku, että kuolemantauti. Että hän oli ollut 10 päivää kuumeessa ja sit niinku hänen koko niin kuin kaveriporukka, niitä oli ollut joku 10 ihmistä, tai oliko sitten perhepiiri vai mikä olikaan, mutta tämmöinen niin kuin jengi, joka oli ollut sitten samoihin aikoihin niin kuin viettänyt aikaa yhdessä, niin että he oli niin kuin kaikki sairastunut ja muutama... Siis plörönä vai... Niin, hän ei niin kuin... Niin, en ota nyt kantaa siihen, oliko plörönä vai ei, mutta niin kuin... oirekuva niinku sopi tähän mitä niinku niin tähän tautiin ja tota, muutama näistä ihmisistä hänen ystävistä oli niinku myös joutunut sairaalaan ja tota, mä en tiedä miksi siis mä on niinku aiemminkin kuullut siis ihan nyt viime aikoina niinku lähipiiristä tälle, että ihmiset on niinku sairastunut. Mutta jotenkin niinku jotenkin toi oli semmoinen, että mulla niinku mul oikeesti niinku tuli nyt niinku ekaa kertaa pelko. Koska se mun kaveri sanoi niinku, että tauti oli jotenkin niin kummallinen, että se niinku, että se tuntui täysin luonnottomalta ja niinku hänestä tuntui, että ihan kuin hänet oltais myrkytetty. Ja mulla nousi niinku pelko siitä, ja mä sanoinkin hänelle, että niinku, et vau, itse asiassa nyt niinku, et mua alkoi pelottaa jotenkin. Ja se oli silleen, että ei, älä pelkää. Mut totta kai, niinku, että kyllä sit niinku, vaan sit nousi semmoinen pelko ja paniikki. Ja nyt voi niinku sanoa, että eka kertaa ehkä oikeasti aidosti ymmärrän, miksi ihmiset niinku pelkää ja minkä takia ne. Tai mitä se on niinku konkreettisesti se pelko. Niin. Ja...
Ja tota, joo. No ei sit mitään, sit bileet jatku. Tää tapahtui siis ihan siinä alussa. Bileet jatku vielä monta. Missä on, mä säikäsin koiraa rehki. Onni, onni kun saa. Niin, niin bileet jatku vielä monta tuntia ja tota, no sit tässä tapahtui semmonen todella niinku mielenkiintoinen kohtaaminen. Mä siis täällä bileissä sit törväsin Antti Launoseen ja ihmiset, jotka on seurannut näitä plörönä hommia esim. Tuolla Instagramissa, niin varmaan on törmännyt Antti Launosen videoihin. Antti Launonen on siis näyttelijä. Näyttelijä, hän asuu Oulussa, että et hän ei ole kai aiemmin ollut noissa täällä näiden asioiden merkeissä, niin, niin törmäsin sitten häneen ekaa kertaa. Ja mulla tuli niinku tosi hyvä fiilis hänestä. Et mä sanoin niinku, muistaakseni mä sanoin sun heti melkein sen jälkeen, kun me oltiin niinku törmätty Anttiin. Mm. Mä sanoin sun niinku, että vitsit, että vitsit, tosta tuli niinku hyvä fiilis. Mm. Taisi olla silloin, kun me mentiin sinne puskapissalle. Mä en enää halunnut sinne vessajonoon takas, niin sit tota sen jälkeen mä kävin vaan niinku puskalla sen jälkeen pissalla. Mut muistaa, että matkalla sinne puskapissalle. Puskapissa matkalla sit niinku hehkutin Mannille, että vitsit, niinku, että olipa jotenkin, niinku, että kylläpäs toi niinku vaikuttaa jotenkin niinku tosi sydämelliseltä ihmiseltä. Ja, ja näin, ja sit muuta bileet oli ihanat, siellä oli ihanaa, kaikkia tanssittiin ja siellä oli semmoinen, jossain vaiheessa oli semmoinen Dance battle, niinku tehtiin semmoinen tyhjä tila sinne sinne niinku tanssilattian keskelle, sit jengi kävi tanssimassa siellä vetää tämmösiä niinku tanssisooloja. Oli ihan sika hauskaa. Ja sit kun me oltiin siinä niinku tekemään lähtöä, niin tota, mä halusin sit vielä niinku siinä, niinku hyvästeltiin kaikkia ihmisiä ja mä halusin sit vielä niinku käydä sanomassa Antille, että niinku kertoa sen, mitä mä olin Mannillekin sanonut. Mulla vaan niinku tuli semmoinen tunne, että mä haluan niinku, että mä haluan sanoa tän ääneen, että miksi mä pimitän tällaista, että jos mulla on näin hyvä fiilis jostain ihmisestä, niin miksi mä sanoisi sitä ääneen. Ja sit mä niinku menin Antille siihen sanomaan, että vitsit Antti, että niinku mun on pakko sanoa, että mulla niinku tuli niin hyvä fiilis susta, että mulla on semmonen niinku vahva tunne, että sä niinku toimit sun sydämestä käsin, että sun on tosi vahva se sun niinku sydänyhteys. Ja sit Nea oli itse asiassa siinä vieressä, Nea, joka tekee Levelille tätä Nea-liveä. Niin Nea oli silleen, että eiku niin, sit mä sanoin niinku Antille, että vitsi, että olisi joskus tosi niinku mielenkiintoista jutella lisää ja tietää, niinku, että mikä sun, niinku, mitä ajatuksia sulla on niinku hengellisyydestä ja henkisyydestä. Että et selkeästi niinku mä tunnen, että sulla on jotain tällaista, niinku, niinku, tai niinku, että energeettisesti vähän niinku tunnen, että hän katsoo ehkä asioita vähän syvemmin. Ja tota sit niin, Nea sit totesi siihen, että joo, että no toivottavasti sit tiistaina niin kun saadaan tietää, kun Antti tulee haastatteluun. Ja itse asiassa varmaan tällä hetkellä paraikaa, kun me kuvataan tätä, niin Antti on Nean haastattelussa. Ja tota, jos et ole vielä kattonut, niin nyt voitte käydä katsoa, koska tämä tulee torstaina tämä meidän jakso ulos. Niin tarkoittaa sitä, että tämä jakso on jo tullut ulos, tämä Nean jakso, missä on Antti Launonen kylässä. Mut niin, anyways. Sitten siinä niinku halailtiin, niinku ihmiset halaili siinä toisiaan ja sit mä niinku olin vielä Antille silleen, että halataan. Ja sit me halattiin ja siis se halaus kesti varmaan joku tiiäks puoli minuuttia. Ja mä niinku, siis mut tuntui niinku, että mun lähtee tiiäks jalat alta. Mm. Mä niinku tunsin semmosen niinku niin vahvan jonkun energeettisen, että kuulostaa niin hihulilta jälleen kerran, mut siis sitä on vaikea selittää, jos niinku tämä voi vaan ymmärtää, jos sen on joskus itse kokenut, mutta silleen, että mä vaan tunsin semmoisen niinku, ihan kuin joku sähkövirtais silleen niinku kulkenut niinku Antin rinnasta mun rintaa, semmoinen tiiäks tällainen näin, ja se tuntui niinku tosi hyvältä ja semmoiselta niinku rakkaudelliselta, ja sit niinku se oli ihana niinku, että Antti oli siinä silleen, että joo, mäkin tunnen sen, ja mä olin silleen, että tuntuu niin ihanaa, sä oot ihana, ja oltiin molemmat vaan silleen, että tää on ihanaa. Ja sitten niinku jossain vaiheessa vaan silleen, no niin, se eikö se niinku, vähän kuin magneetit erottanut toisistaan, että okei, no niin, mä lähden nyt. Ja sitten me lähdettiin niinku kävelemään autoon kohti Mannin ja Tapsankaa. Ja tota,
sit mä vaan tyyliin niinku hoipertelisi ja oli vaan se, että wow, niinku, että vitsit, että ihanaa. Antti Launonen on ihana! Hän on. Joo. Mä olin vaan niinku tosi koskettunut ja musta tuntui, että jotain niinku tapahtui silleen jossain sisällä. Ihan niinku, pakko sanoa tähän, mä aloin itkeä Antin puheen jälkeen se kanssa silleen. Joo, siis mä en tosiaan nähnyt Antin puhetta enkä mitään, koska mä en ollut siellä miekkarissa. Mut joo, mä kuulin, että mä näin jotain pieniä pätkiä, mä en ole vielä kattonut sitä kokonaan, mut joo, Antti on kyllä niinku, siinä on kyllä jotain tosi, siinä ihmisessä on jotain tosi erikoista niinku hyvällä tavalla, ja mun on pakko sanoa niinku, että se yllätti, mä jotenkin niinku en odottanut sellaista jotenkin, sellaista niin vahvaa niinku semmoista niinku sydämen energiaa, ja joskus kun kohtaa ihmisen, jolla on sydän tosi auki ja silleen, niin sen vaan jotenkin tuntee. Mm. Ja se koskettaa tosi syvältä. Se on semmoinen niinku, se vaan koskettaa. Mm. Ja varmaan niinku eri ihmisillä eri ihmiset koskettaa, tiedätkö, silleen, että ehkä mulla on jotain sielun perhettä tai jotain, että sit se niinku muuhun se porautui jotenkin vaan silleen tosi niinku vaikuttavalla tavalla. Ja sit varmasti myös vaikutti se, että mä oon voinut tosi huonosti koko sen niinku edeltävän viikon. Niin että kun mä tuun semmosesta niinku väsymyksen ja niinku levottomuuden ja epätoivon mielentilasta, niin sit kun kohtaa tommosen ihmisen, jolla on tosi niinku korkea niinku värähtely. Tuntuu niin tyhmältä sanoa, mutta niinku, et joka on vaan niin semmosissa positiivisissa fiiliksissä jollain tavalla. Ja niinku, en mä tiedä positiivisissa fiiliksissä, musta se on ehkä väärä ilmaus, mutta niinku, et on vaan niinku sydän auki. Ihminen voi olla tosi surullinen ja jopa negatiivinenkin, mutta sillä voi olla sydän auki. Tiedätkö silleen, että rakkaus virtaa. Mut joo. Joo, sit me lähdettiin kotiin ja meillä oli ihana automatka. Joo. Siis maailman ihani automatka, tiedätkö, Tapsa vei meidät kotiin. Ja Tapsan taksi kulkee. Siis mä vaan sanoin, siis Tapsa on kanssa niin ihana. Siis Tapsa on kanssa jotenkin koskettanut mun sydäntä, koska se ihminen on niin, kuin niin lempeä ja niin semmoinen vakaa. Joo. Et varsinkin kun mä oon itse semmoinen niinku, tai musta tuntuu ainakin, että mä oon niin semmoinen epävakaa ihminen, niin semmoinen vakaa ihminen jotenkin, se saa semmoisen tosi turvallisen tunteen, ja niin kuin sanoin Tapsallekin siinä just, että mä haluan, että sä oot mun isä. Ja sit kaikki vaan naura siellä autossa, kun mutko mä oikeesti... That ain't weird. Niin, mutko mä... No, mut siis joo, mä haikin, että niin. Mut niin. Itse asiassa me päästään tähän isäaiheeseen myöhemmin, nimittäin mun isä liittyy myös tähän tapahtumasarjaa aika merkityksellisellä tavalla, mutta joo, voi niinku pohjustaa silleen, että mun isäsuhde ei ole ollut mikään kauhean hyvä ja mä koen kyllä niinku, ja tiedän tosi hyvin niinku, että mun elämässä on semmoinen isän mentävä aukko, että kun mä tapaan ihmisen, joka jollain tavalla niinku, jolla on niitä piirteitä ja semmoisia ominaisuuksia, mitä mä olisin kaivannut omaan elämääni, kun mä näen semmoisen isähahmon, niin mulla tulee semmoinen niinku olo jotenkin, että mä haluaisin, että se ihminen olisi mun isä. Niinku, ei tietenkään oikeesti, mutta semmoinen, niinku, että tulee semmoinen tietyllä tavalla niinku kaipu, että vitsi, että olisipa ihana, kun olisi ollut tommonen niinku, ton tyylinen henkilö mun elämässä jotenkin niinku tukemassa mun kasvua ja niinku jotenkin ja näin. Mutta tota, niin, sit mennään siihen, että mennään kotiin. Ja mulla oli niinku tosi hyvä fiilis ja me oltiin valvottiin jonkin verran, me juteltiin ja niinku jotain brainstormattiin, jotain näitä leveljuttuja. Niin, jotain siinä niinku juteltiin ja oli niinku ihan hyvä fiilis ja
Ai niin, joo. Mutta sitten totta kai sit kun mä olin tullut kotiin, niin mä muistin, että hei, että nyt on tullut uusi jakso Love Island. koska mä olin missannut tämän niin kuin, lauantai-episodin, koska silloin kun se lauantai-episodi tuli ulos, mä en tiedä milloin se tulee, joskus 8-9 aikaa, niin me oltiin siellä bileissä. Niin mä olin missannut tämän. Ja sitten kun me tultiin kotiin ja sä menit niin kuin nukkumaan tai menit sun huoneeseen, niin sit mä tietysti menin sängylle ja avasin telkkaria ja oli silleen, että no niin, että tämän päivän Love Island. Jakso päälle. Ja ylläri pylläri. Mulla tulee taas sit tosi niin kuin levoton olo ja eipä todellakaan niin kuin tuu uni. Ja ottaen huomioon, että mä oon niin kuin valmiiksi jo aivan tämmönen mitä sanotaan, sleep deprived tai niin kuin täysin niin kuin univajeinen sillä hetkellä, että mun pitäisi todellakin niin kuin nyt nukkua, niin mä en saa niin kuin unta, mua ei niin kuin nukuta, että niin kuin on vaan tosi semmoinen niin kuin levoton fiilis. Ja sit mä niin kuin tapanin mukaan sit tukahdutan sitä niin kuin levottomuutta ja sitä unettomuutta sillä, että mä sitten Love Islandin jälkeen, mä muistan mitä kaikkea mä sitten tein, mutta niinku tyyliin kuuntelin jotain podcasteja ja luin kirjaa ja tein vähän niinku kaiken näköistä saha silleen niinku, niinku mitä tahansa, että niinku, et välttyy siltä niinku sen todellisuuden kohtaamiselta, että mua niinku ahdistaa ja että mulla on tosi levoton olo. Ja sit kello on jotain tässä vaiheessa jotain 6 aamulla. Ja mä oon niinku siinä koittanut muutaman kerran jo niinku nukkua silleen, että mä pistin jonkun podcasti silleen soimaan, koska joskus mä pystyn silleen nukahtamaan, että mulla on joku niinku puhe taustalla, tiedätkö, joku podcast-jakso semmoinen, joku vähän tylsä mieluita, tiedätkö, silleen, että jotain vaan semmoista Liibalaabaa monotonista höpinää taustalla. Ja no sit mä olin kuunnellut tämän podcast-jakson, ei tullut uni. Sit mä niinku otan mun kännykän taas ja mietin, että mitä mä nyt sit seuraavaksi täältä etin. Että olisiko joku meditaatio tai olisiko nyt joku äänikirja tai olisiko nyt joku YouTube-jakso tai mikä tää nyt olisi, että mä voisin niinku siihen nukahtaa. Ja sit mulla vaan tuli semmonen, että ei jumalauta tai silleen niinku, että että tää on niinku, tai mä niinku vaan näin sen, että tässä ei ole niinku mitään järkeä. Että mä oon nyt tässä koko yön koittanut silleen pakoilla taas ja saada itteni jotenkin turtumaan ja niinku nukahtamaan. Ja tää ei vaan niinku toimi. Että mulla on yhä levoton olo, mulla on yhä rauhaton olo. Ja tää ei vaan niinku lopu. Ja sitten mä niinku suljen kaikki mun laitteet, pistän valot pois ja mä menen niinku sit vaan peito alle, käännän kylkeen ja on vaan silleen, että ihan sama niinku, että antaa tulla. Niinku tiiäks, että antaa tulla niinku, että mitä siellä nyt sit onkin. Ja sit mulla alkaa tulviin mieleen semmosia niinku yksittäisiä muistoja niinku mun elämän varrelta, semmosia niinku asioita, mitä mä oon niinku niinku tehnyt itselleni tai niinku erityisesti tämmösiä niinku seksuaalisuuteen ja omaan kehoon liittyviä asioita, että mä oon jotenkin niinku epäkunnioittanut itseäni ja on niinku vähän niinku antanut itteni halvalla jonkun toisen käytettäväksi. Ja osa näistä muistoista tai näistä tapahtumista, ne on semmosia, että en mä oon niinku silloin sen asian tapahtumisaikana edes niinku mitenkään ajatellut, että et nyt mä jotenkin toimin itseäni vastaan. Että mulla on ollut kyllä semmoinen niinku joku intuition ääni tai sydämen ääni jotenkin, että vähän silleen, että mutta sitten niinku, että mä oon kuitenkin niinku ihan tieten tahtoen niinku oma aloitteisesti ja oman tahdon alasena niinku, laittanut itteni tällaisiin tilanteisiin. Ja mua alkoi niinku itkettää, niinku surettaa tosi paljon. Alkoi tosi paljon surettaa se, että miten mä oon kohdellut itseäni ja miten epäkunnioittavasti mä oon niinku
Niin, että miten paljon mä oon epäkunnioittanut itseäni. Ja sit mulla tuli niinku muisto mun isästä. Siis mun isä kuoli about 10 vuotta sitten. Ja mun isä siis oli, tai oli koko mun elämän ajan, niin kauan kuin mä elin, niin hän siis oli alkoholisti. Ja meillä oli semmonen suhde, mitä alkoholistin kanssa niinku voi olla. Että et tosi semmonen niinku arvaamaton, että niinku ei ollut semmoista niinku luottamusta ollenkaan. Ja mä olin tosi vihainen mun isälle, niinku ihan lapsesta saakka. Ja siihen varmasti on vaikuttanut myös se, että mun äiti on ollut tosi vihainen hänelle. Mm. Että vaikka ollaan periaatteessa oltu niinku ihan niinku väleissä, että ei ollut mitään huoltajuuskiistoja tai mitään tämmöisiä, mut kuitenkin niinku lapsena niinku altistuin paljon sille niinku kaunalle, mitä mun äiti niinku ihan oikeutetusti niinku häntä kohtaan tunsi. Ja mulla tuli mieleen tää niinku viimeinen kerta, kun mä näin mun isän, tai niin, ja siis tässä oli siis semmoinen, että mä olin Suomessa käymässä, mä asuin niinku monta vuotta ulkomailla, ja mä olin käymässä Suomessa silleen, että mä olin mun isoveljen luona, niinku siellä punkkasin, ja me oltiin sit sovittu niinku meidän isän kanssa, että mennään yhdessä jonnekin. Mä en tiedä, mikä se niinku suunnitelma niinku varsinaisesti oli. Että oltiinko me menossa yhdessä jonnekin kirjastoon vai mikä juttu se oli. Mä en ihan oikeasti muista täsmälleen, että mikä se oli. Mutta hän tuli sitten niinku aamulla hakemaan mua ja mun isoveljeä niinku kämpiltä silleen, että oltaisiin yhdessä sitten kävelty sinne, minne oltiinkin menossa. Ja mä olin tosi vihainen mun isälle, koska mä olin nähnyt häntä niin kuin vähän aiemmin sillä viikolla ja oltiin käyty keskustelua tästä hänen niin kuin alkoholismista ja hän oli niin kuin, hän oli jotenkin niin kuin, mä koin, että hän oli niin kuin tosi sokea sille omalle ongelmalle ja hän jotenkin niin kuin vähätteli sitä ja mä niin kuin oli mulle niin kuin mä olin tajunnut niin kuin lopullisesti, että hän ei tule koskaan niin kuin paranemaan siitä, koska hänellä ei ole sitä niin kuin tahtotilaa, hän ei halua parantua, ja mä olin siitä tosi vihanen, mä olin niin pettynyt ja vihanen, että sitten sit kun tää mun isä tuli hakemaan meitä silloin aamulla sitten, mua ja Mikkoa, niin mä en niin kuin jaksanut herätä, että mä vaan muistan, että mä olin niin kuin sängyssä, ja meidän iskä tuli niin kuin hakemaan meitä, se oli siellä ovella, ja niinku ja sit niinku se oli vaan niinku, että tuleeks Anni, ja mä vaan niinku käänsin kylkeä. Mä en ikinä pysty jotenkin puhumaan tästä ilman, että mä itken, koska tää on niinku se viimeinen kerta, kun mä oon nähnyt mun isän. Että mä niinku teeskentelin, että mä nukun, koska mä vaan niinku, mua vitutti niin paljon, mä olin niin pettynyt ja jotenkin masentunut siitä, että hän ei niinku, että hän ei niinku halua hoitaa sitä niinku hänen ongelmaansa. Ja sit mä niinku siinä, kun mä makasin peiton alla ja niin kuin mulla tuli tämä muisto mieleen, mä niin kuin itkin ja sit mä vaan niin kuin pyysin mun isää niin kuin paikalle. Mun isä siis on kuollut. Ja silloin, kun se pari päivää sitten mä käsin tuossa. Joo. Ja niin tää on nyt se yö, siis niitten miekkarin ja bileiden jälkeinen yö. Tai aamu, se oli niinku jo melkein. Ja niin, sit mä vaan niinku mielessäni pyysin mun isää niinku paikalle ja mä niinku vaan pyysin häneltä anteeksi ja niinku pyysin, että niinku voiko se antaa mulle anteeksi, että mä niinku olin niinku niin jotenkin, että niinku antaa anteeksi, että mä vaan käänsin mun kylkeä. Ja kun mä niinku tiesin siinä tilanteessakin jo niinku,
silloin kun mä käänsin kylkeen, niin mä kuulin mun isän äänestä. Että se oli niinku tosi, tai että mä niinku särjin sen sydämen. Ja tota, sit mä vaan niinku, mä kuulen mun mielessäni, siis en mitenkään, miten mä sanoisin, niinku, mulla tulee vaan semmosia niinku ajatuksia. Mulla alkaa tulee mun mieleen, että mä kuulen, että mun niinku isä puhuu mulle. Ja se niinku sanoi mulle, että ei sun tarvitse pyytää anteeksi, että mä ansaitsin sen kaiken, että se sun niinku reaktio oli niinku täysin ymmärrettävä ja että mä ansaitsin sen, että kaikki niinku mitä mä oon sulle tehnyt, niin mä ansaitsin sen. Ja sit mun isä niinku sanoi mulle, että kaikki noi asiat, että mitä sä oot niinku, mitä sä oot tehnyt itsellesi ja miten sä oot epäkunnioittanut itseäni, että se on mun vika, että kun mä oon ollut sulle, että mä en ole niinku ollut sulle isä ja niinku, että mä oon niinku mun teoillani niinku rikkonut sut. Ja sit mun isä sanoi, että mä niin toivoisin, että mä voisin niinku elää mun elämän uudelleen ja niinku olla sulle, olla se isä, joka, niinku, jonka sä oisit ansainnut. Ja niin kuin se sanoi jopa, että mä toivon, että joskus me voidaan, niin kuin, että ehkä me voidaan joskus niin kuin, tulla uudestaan tähän elämään. Ja niin kuin mä voin olla sulle se isä, joka mä niin kuin, olisin halunnut olla. Ja sit mä niin kuin sanoin mun isälle, että ei, että, niin kuin, että ei se ole sun vika ja että niin kuin, että en mä syytä sua ja että, niin kuin, että kaikki mitä mä oon kokenut, että se on mun niin kuin, se elämän niinku matka ja polkuja, että se on niinku, että se on mennyt tälleen, koska se on jotenkin niinku pitänyt mennä näin. Ja sit niinku sit mua vaan niinku itkettää ja sit niinku ai niin, sit mulla tuli vielä niinku, koska mulla tuli niin paljon niitä kaikkia muistoja mun elämän varalta ja paljon semmosia, mitä mä en ole niinku edes ajatellut tai muistellut aiemmin ja mulla tuli niinku semmonen niinku ajatus jotenkin, niin kuin, että jonain päivänä mä niin kuin kirjoitan kirjan tai mä teen, että mä haluan kertoa mun tarinan. Että, tai niin kuin, että mun pitää kertoa mun tarina. Ei oikeastaan niin, että mä haluaisin kertoa, vaan että mun pitää kertoa, koska mulla on ollut niin tota tapahtumarikas elämä ja mä oon tehnyt niin paljon, niin kuin, mä oon tehnyt niin paljon virheitä mun elämässä ja silleen, niin paljon semmosia asioita, mitä niin kuin, musta tuntuu, että mä haluaisin niinku, jakaa ne, koska ne on semmosia asioita, jotka on niinku tuonut mut tähän pisteeseen ja niinku asioita, joista mä oon oppinut. Ja sit niinku mulla tuli se tieto niinku jotenkin, että, tai mulla tuli semmoinen oivallus, että niin, että mun isähän voisi niinku auttaa mua, koska mun isä siis oli ammatiltaan toimittaja, että hän oli tosi taitava kirjoittamaan ja muutenkin tosi taitava niin kuin ilmaisemaan asioita. Niin sit mun niin kuin isä sanoi mulle, että mä tuun niin kuin kirjoittamaan, mä tuun niin kuin auttaa sua siinä, mutta niin kuin, että sen aika ei ole niin kuin nyt vielä. Mm. Että niin kuin jonain päivänä me tehdään se yhdessä, mutta ei vielä. Ja mulla oli niin kuin yhä siinä vaiheessa semmoinen niin kuin tosi rauhaton ja jotenkin karmea olo. Mä itkin koko ajan. Ja tota, sitten mä niinku pyysin mun isää, niinku, että auta mua, niinku, että auta mua jotenkin nyt tämän niinku, mun olotilan kanssa. Ja mä tunsin sit niinku, mä tunsin silleen fyysisesti, mä tunsin niinku, että mun isä oli silleen, että se oli mun niinku lähellä. Vähän niinku se olisi ollut silleen niinku, niin, että se oli silleen vähän niinku painautuneena silleen mun kehoa vasten, ja mä tunsin, niin kuin mulla oli käsi näin sängyn päällä, ja mä tunsin niin kuin jotenkin mun isän käden. En silleen samalla tavalla kuin fyysisesti tuntee näin, vaan mä tunsin semmoisen niin kuin kihelmöinnin, tai semmoisen, niin kuin, että jotain, niin kuin, että tässä on jotain nyt mun ympärillä, ja se niin kuin rauhoittaa, ja tälleen näin. Ja sit mä aloin niin kuin itkemään, ja niinku se itku alkoi niinku silleen yltyä aika äänekkääksi. Ja mä laitoin sit niinku, mä kaivauduin peitoalle, koska mä ajattelin, että okei, että jos mä nyt oikeasti itken ääneen, niin,
niin mä en halua, että Manni herää ja niin kuin ihmettelee, että mitä täällä tapahtuu. Ja mä sitten olin siellä peiton alla ja se niin kuin tilanne vaan silleen eskaloitu, että mä vaan, niin kuin, mä vaan itkin ja se alkoi muuttua semmoiseksi niin kuin karjumiseksi, semmoiseksi niin kuin, aivan semmoiseksi silmittömäksi, niin kuin, samalla tavalla kuin pikkulapset vaikka, semmoiset ihan, niin kuin, ihan semmoiset pienet vauvat, kun ne vaan niin kuin karjuu pääpunaisena, semmoista niin kuin, ihan vaan niin kuin, pohjatonta karjumista. Ja se vaan niin kuin, niin, se vaan niin kuin eskaloitu se tilanne ja sitten jossain vaiheessa mä niinku havahdun siihen, niinku, että Manni on niinku mun vieressä. Mä käännyn kattoon, mä muistan vaan niinku silleen... Niin mä tyyli vaan niinku jotenkin karjahdin, niin mä olin niinku niin jotenkin silleen niinku paniikissa tai silleen niinku pelästyin sitä niin paljon. Vaikka mä tiesin jo, olin niinku hetken aikaa jo tiennyt, että sä olit siinä. Mutta se, että kun mä käännyin kattoon sua, niin mulla tuli semmoinen, niinku mä pelästyin jotenkin tosi paljon. Ja sitten niinku Manni koitti jotenkin niinku selvittää, että mistä niinku on kyse. Ja mä koitin sanoa, niinku, kun Manni koitti niinku olla jotenkin, että mitä mä voin niinku tehdä. Ja sitten mä koitin niinku sanoa sun monta kertaa, niinku, että halaa mua. Ja sitten sä olit vaan, niinku, että mitä sä haluat, että mä teen. Ja mä oon vaan silleen, halaa mua. Mut mulle et auta mua. Joo, mä välillä sanoin kanssa jotain, että auta mua. Mutta kun mä niinku karjuin ja kiljuin ja itkin niin kovaa, että ei Manni niinku kuulu sitä selkeästi, että mitä mä sanoin. Ja mä koitin niinku sanoa sen selkeästi, mutta niinku se ei vaan tullut niinku silleen ulos niinku puheena tai semmoisena niinku ymmärrettävänä. Sitten mä jotenkin sain sen verran rauhoitettua itseäni, että mä sain sanottua sen, niinku, että Manni ymmärsi sen, että halaa mua. Ja sitten sä niinku tulit siihen niinku halaamaan ja sitten se vaan niinku jatkuu ja jatkuu. Mä en tiedä, ehkä sä haluatko kertoa, että mikä sun kokemus siinä tilanteessa oli? Joo, no siis mä heräsin siihen, että jostain kuuluu sellaista, niinku, siis sellaista hirveät huutoa. Ja sit mä olin niinku menossa kertomaan Annille, että hei, että tuolla tapahtuu jotain toisessa niinku käytävässä tai jossain niinku naapurista, että nyt on joku hätä. Ja mä toivoisin, että se on sä, ja, joka niinku huutaa siellä. Ja sit, sit mä sen takia oli vähän silleen, että mitä mä niinku, mä en ole koskaan nähnyt sua silleen niinku tavallaan siinä tilassa. Ja sitten mietin, että pitääks mun nyt ajatella tätä niinku silloin, kun vaikka ihmisillä on paniikkikohtaus silleen, että onko se joku paniikkikohtaus, tai mun vaikutti vähän sellaiselta. Ja sit mulla oli jotenkin niinku, siis kauhean sanoa tää ääneen, mutta siis mulla oli jotenkin sellainen, että mä luulin, että tyyliin Johannes on kuollut. Joo. Tai niinku, että Johanneksen niinku... tai että joku hänen niin mun poikaystävä siis läheinen tai niin kuin perheestä on kuollut tai niin kuin että jotain, ja sitten siksi mä olin silleen, että niin kuin että hei, tai tavallaan että se on vaikea, kun toinen on siinä tilassa, niin tavallaan että niin että mitä siinä tekee. Mut sit mä koitin niin kuin muistat, mä kosketin sua silleen, ja sit se vaan säpsähit ihan sikana, ja sitten mä koitin niin kuin jotenkin silitellä, ja sitten tulin siihen silleen niin kuin lusikkaa ja silleen vaan niinku, että sieltä ootin vähän niinku, että se menisi silleen, että se vähän rauhoittuu sit silleen, että se olisi sieltä välistä sanottua silleen, että mikä on hätänä, koska siinä on joku niinku instant hätä silleen, että pitääks mun soittaa, että mietit, soitais me Johannekselle vai, että sitten mä katsoin sun puhelin, että onko siinä tullut viestiä tai jotain, muistaakseni ja tälleen, ja sit me jossain vaiheessa niinku hain jotain vettä, ja mä ajattelin, että kun mulle on sanottu, että jos on paniikki, niin se auttaa se, että eikö sä nieläskelät silleen pieniä nielosuja koko ajan. Mä ajattelin, ja sitten kyseessä jossain vaiheessa sanoitkin, että jotain, ei ole mitään. Niin kuin, että mä jossain vaiheessa sitten olin silleen, että no niin, että pystytkö se kertoa, että mitä on tapahtunut, tai että mitä sä tarvit ja mitä voin tehdä. Ja näin, ja sitten sitten vaan sieltä sopärsit sieltä välissä sitä, että ei, kun mulla oli jotain itkemättömiä itkoja. Sitten mä olin siellä, okay, että kukaan ei ole ainakaan niin kuin, silleen, nobody has died. Tai tiedätkö, että silloin tuli se, että vitsi, se oli pelottavaa, kun ei niin kuin, tiedätkö, toi voi olla periaatteessa ihan mitä vaan. Tai silleen, että just, että se vaan niin kuin, on sellainen tunnereaktio. Tai sitten silleen, että jotain ihan kamalaa on käynyt. Joo. Sitten silleen, joo. Joo. Joo, ja siinä oli niin kuin,
ehkä mielenkiintoisin oli se, että mä olin koko sen ajan, niin kuin mä koen, että mä olin täysin niin kuin tiedostava, että mitä siinä niin kuin tapahtuu. Ja mulla on aiemmin tullut tommonen vähän vastaava, mutta se oli vaan niin kuin todella niin kuin paljon vaimeempi ja lyhyempi. Mutta semmoinen vähän niin kuin primitiivinen niin kuin tunteiden purkaminen, mikä tuntui just siltä, että mä vähän niin kuin taannuin semmoiselle levelille, kun on ollut pikkulapsi. Mutta oli vaan niinku ihan next level niinku voimakkuudeltaan ja se oli jännä niinku, että mä tunsin niinku välillä niinku varsinkin loppuun kohde sillä, että mun niinku kehon läpi meni semmosia niinku, että mun niinku keho niinku nytkähteli ja tuntui sillä, että vähän niinku oli semmoinen olo niinku, että vähän kuin mä olisin jotenkin riivattu. Ja no, että niinku se on tulis, niin sellaista kehollista. Joo, että niinku sieltä alkoi tulee jotain silleen niinku kehollisesti myös niinku pintaa. Ja siinä hetkessä mä niinku tiedostin, että jos mä niinku antaisin tämän niinku mennä ihan loppuun asti, tai niinku tulla aivan niinku täydellä volyymilla, niin sit se olisi niinku menoa, ja sit mulla ei olisi enää niinku mitään hajua enää tässä todellisuudesta. Mutta sit samaan mä tiedostin, Manni, joka oli siinä vieressä ja sen, että se ei niinku tiennyt, mistä tässä on niinku kyse, niin sit mun oli pakko alkaa niinku rauhoittelee itseäni, mut kun se oli jotenkin vaikeeta sit kuitenkin, että niinku sitä vaan niinku tuli. Et sit mä pyysin mun isää, että auta mua niinku saattaa tää päätökseen. Et kun mulla oli semmoinen olo, että periaatteessa mä olisin koska tahansa voinut vaan silleen naps niinku tulla siitä, herätä siitä ja niin kuin nousta ylös, mutta mä en halunnut, koska mä halusin, että se jollain tavalla kokee semmoisen luontaisen päätöksen, että niin, et mulla on semmoinen olo, että tää ei ole jäänyt kesken, koska sit se tuntuisi vaan jotenkin, että jotain on jäänyt kesken. Ja sit sen jälkeen, kun mä pyysin mun isältä apua, mä muistan, että mä niin kuin vielä niin kuin päästin muutama semmoisen jonkun parahduksen ja itku jutun, ja sit mä vaan niin kuin vedin henkeä ja sit se niinku loppu. Ja sit mä niinku olisin vielä jonkin aikaa vaan silleen niinku silmät kiinni ja vaan silleen niinku vaan rauhoituin ja silleen koitin päästä niinku takas semmoiseen normaalitilaa. Ja itse se kyllä kuulostaa tai eksorsismilta tai jotain sellaiselta. Joo. Joku niinku itse asiassa kauhuleffa silleen. Joo. Mä niinku tiesin, että jos mä antaisin tän niinku mennä ihan niinku silleen full on niinku niin olisi joku soittanut ambulanssin tai poliisit. Joo, että naapurit olis kyllä soittanut niinku poliisit ja ambulanssit ja niinku tyyliin kaikki, että joo, mä itse asiassa mietin tos noin nyt jälkeenpäin tyyliin, oliko se sunnuntai vai milloin mä mietin, että pitäisikö mun tehdä semmonen niinku kirjoittaa joku lappu tonne hissiin. Silleen, ollaan raivoan tänään. Niin silleen, by the way, että niinku, jos kuulitte tällaista niinku eläimellistä itkua ja raivoamista ja karjumista tos niinku lauantai ja sunnuntai välisenä yönä, niin se oli vaan meikä tässä prosessoimassa tukahdutettuja tunteita. Ja jos kuulette jatkossa näitä, niin älkää huoliko. Saaka jatkuu. En ole vielä tehnyt tämmöistä ilmoitusta, mutta ehkä pitää tehdä. Koska siis itse aivan varmasti, siis mä oon soittanutkin poliisit, kun mä kuulin joskus, että on naapurissa joku. Ei sitä tiedä tavallaan, että sit haluaa varmistaa, että kaikki on siis silleen, että hyvin. Tai silleen tulee sellainen, että totta kai niin kuin pitää niin kuin auttaa jotenkin naapuria tai joo. Sitten, joo. Niin sit mä niinku jonkin ajan päästä rauhoituin sen verran, että mä pystyin kertoa sulle, että mitä siinä oli tapahtunut. Ja just, että ei ollut kyse paniikkikohtauksesta, vaan siitä, että mä vaan niinku, että mun vaan purkautui sitä niinku patoutunutta niinku surua ja niinku pahaa oloa. Ja niinku kerroin just siitä, että mitä mä olin niinku jutellut mun isän kanssa ja kaikkea tämmöistä näin. Ja sit sen jälkeen meillä oli niinku, mä olin vielä ihan hyvä fiilis, vähän niinku naurettiin siinä just. Ja niinku, tiedätkö silleen, että haha. Koska siis Koko ton ajan, kun toi tapahtui mulle, niin mä olin samalla tosi kiitollinen. Mä en missään vaiheessa niin kuin halunnut, että se loppuisi. Mulle ei tullut semmoista, että loppuisi mä tää, vaan mä olin vaan niin kiitollinen, että, se, niin kuin, että mä sain purettua sitä. Että se tuntui hyvältä ja se tuntui siltä, tiiäks, niin kuin lapsenakin, kun oli paha olo ja sit sä vaan itkit ja se vaan tuntui hyvältä. Se vaan niin kuin tuntui hyvältä. Joo.
No joo, mut sit mennään sunnuntaihin. Mä sit niinku, mä en tiedä milloinkohan mä menin nukkumaan. Muistaaksä ollenkaan, mitä kello oli silloin? No, jotain yli 8 tällä. Niin, varmaan jotain 8 aamulla. Ja niinku nukahdin sitten. Ja tota, ja sain muuten aika nopsaa ja hyvin unta. Ja tota, se on ihanat semmoset pikku stressifarut. Se olisi kiva, kun joka ilta silleen... Se joka iltainen eksorsismi. Yeah. Ja tota... Mut sitähän niinku vauvathan ne parkuu, siis niin lontaneet. Siis. Ja siis mä oon ite ollut koliikki lapsi, että toi on niinku varmaan ollut se, että mitä mä oon joka päivä tehnyt, tiiäksä. Mut joo, niinku just se vielä siitä itkemisestä ja tunteiden niinku purkamisesta, että se on jännää, että niinku, et mä pääsin siinä tilassa niin, tai se oli mulle niin selvää, että tämä on se, mitä mä oon pikkulapsena tehnyt. Mutta sit se niinku kans, että mä tiedän, että mä en ole koskaan niinku sen jälkeen tolla tavalla niinku tuntenut mun tunteita tai purkanut niitä. Että mä en ole, niinku, vaikka mä oon itkenyt, totta kai mä oon itkenyt välillä ihan helvetisti. Mutta se ei ole niinku mitään verrattuna tohon. Se, että parkuu silleen, niinku me nyt parutaan ja itketään. Niin se ei vaan niinku mitään tohon verrattuna se, että sun koko keho on siinä. Ja sä oikeasti niinku... Se on niin kokonaisvaltaista ja se, että siinä lähtee kokonaan tietyllä tavalla jotkut niin kuin estot pois. Niin, että sä vaan niin kuin karjut. Se on primitiivistä. Se on tosi primitiivistä. Ja niin, siinä on jotain mun mielestä kanssa jotain tosi kaunista ja jotain tosi upeata. Ja silleen, että... Se on niin sääli, että se ei ole silleen periaatteessa sallittu, vaikka niin. Se pitäisi olla silleen. Joo. Aikuisillekin silleen, että sä saat niinku, on joku huone tai joku safe space, missä sä oikeesti saat vaan silleen, että niinku vaikka jotain tyynyjä tai niinku. Ja sitä mä just mietin, niinku, että jos mä annan tän niinku mennä loppuun asti, niin tänne soitetaan ambulanssia, mutta viedään ainakin mielisairaalaa ja pumpataan tyyliin täyteen lääkkeitä. Niin, että kun ei saa lääkkeitä silleen. Niin, ja silleen, rauhoittavia. Niin, että se pyritään silleen rauhoittamaan ja niinku lopettamaan. Niin, että sä et saa sitä silleen, sä et saa revittyä sitä pois, vaan niin, silleen. Kun se mitä niinku siinä... Niin kuin ainakin mun kokemuksen mukaan, mitä mä tunsin, että mitä siinä pitää tapahtua, on just se, että mä niin kuin oikeasti pystyisin vaan kokonaan niin kuin päästään irti ja niin kuin jotenkin niin kuin tietyllä tavalla niin kuin, niin, repii sen itsestäni pois tai silleen niin kuin jollain tavalla niin kuin fysikalisoimaan sen niin kuin mun tunteen. Mut joo, se oli semmoinen. Sitten mä herään niin kuin sunnuntaina. Joskus päivällä, itse mulla on muuten enää tukos nyt tulee, kun itkee, niin tuntuu tähän nasaali ääni. Herään sunnuntaina kello 14. Ja mä olin kirjoittanut tähän ylös sit niinku, että heräsin niinku kello 14 ja mulla oli niinku tosi niinku kipeä tukkonen olo. Semmoinen niinku, että mulla on flunssa. Ja sitten se, mitä silloin edellisenä iltana niin olin kuullut siltä mun kaverilta tästä taudista ja kaikkea, niin se niin pelko vaan niin valtaa mun mieleen. Niin joo, silleen, että entäs mä oon kiveä. Ja mulla on siis, niin kuin, mä oon jotenkin yllättynyt myös siitä, että vaikka mulla on ollut tämä yöllinen tai aamuyöinen eksorsismi, niin mulla on siitä huolimatta niin kuin henkisesti yhä niin kuin paskaolo. Ja semmoinen... Niin jotenkin vaan paska fiilis. Ja tota, niinku henkisesti semmoinen olo, niinku mä olisin jäänyt auton alle. Ja sit fyysisesti kaiken lisäksi niinku vielä se niinku tukkonen olo. Ja mä niinku varmaan ensimmäiset puoli tuntia siinä niinku vaan niinku koitin tyhjentää mun sijaraimia silleen, että vaan niisti ja mä tein kaikki Maria Nordinin niinku nää kiitollisuuslitaniat, jotka siis usein auttaa näihin mun tukkosuustiloihin. Ja sit niin se ei vaan niinku hellitä sille, että se räkä ei niinku lopu ja se paha fiilis ei lopu ja sit mä aloin niinku taas itkemään. Ja mulla meinas taas jotenkin mennässä siihen niinku, että mulla vaan tulee semmoista tiedäksä niinku semmoista huutoa ja sellaista. Ja sit mä vaan niinku pystynyt enää itkeä, koska mulla oli siitä niinku edellisestä itku
seremoniassa, niin mulla oli tiiäks, ääni niin loppu. Mm. Mulla ei niinku ääni riittänyt. Mä olin silleen, että mä en voi niinku, että vaikka mä nyt haluaisinkin parkua, niin mä en pysty, mä en niinku fyysisesti pysty, koska mulla ei niinku ääntä. Mm. Tiedätkö, niinku, että mulla ei vaan niinku ääntä. Että mun ääni oli ihan semmoinen tai semmoinen niinku, siis no semmoinen, kun ääni lähtee pois. Mm. Mulla oli kurkku niinku ihan niinku paskana. Joo, no sit meillä oli niinku, tai siis mä olin niistänyt se niin paljon, että meet loppu kaikki niinku vessapaperi ja kaikki. Mä en niinku pystynyt niistää enää, koska ei ollut enää kuivaa paperia, mihin mä olisin niistänyt. Ja mä olin silleen, että voi hemmetti, että mun pitää mennä kauppaan ostaa niinku lisää vessapaperia nenäliinoja. Ja sit mä niinku siihen todella niinku vastenhakoisesti pukeuduin ja ennen kuin lähden kauppaa sitten, niin mä avasin tästä Louise Hayn kirjasta, missä on, mikä sen nimi on? Siis onko se se? Siis se, missä on niitä oireita. Mm, no voi olla, mä haen sen tuolta. Joo. Voin näyttää. Siis tämä. Tää muuta ajatuksesi, muuta elämäsi. Ja mä halusin vaan niinku tietää, että mitä täällä sanotaan niinku flunssasta, koska mä koin, että mulla oli nyt niinku mahdollisesti niinku tulos jonkinnäköinen flunssa tai joku tämmönen tauti. Ja tää sit luki tälleen. Eli tästä on se influenssa. Eli täällä on siis niinku listattu, siis täällä on monta sivua. Siis täällä on listattu yli kaikki maailman taudit ja niitten niinku ne juurisyyt, että mistä ne niinku kumpuaa, ja sitten semmoinen niinku, vähän niinku parantava affirmaatio tai korvaava uskomus, millä voisit niinku parantaa itsensä siitä oireesta tai siitä taudista. Ja täällä oli niinku influenssasta tämmöinen, että influenssan juurisyy on vastareaktio kielteisyyteen ja joukkouskomuksiin, pelko ja uskotilastoihin. Ja sitten täällä on tämä niinku vastauskomus, eli tämmöinen niinku parantava affirmaatio, on, että joukkouskomukset ja aikataulut eivät kosketa minua, olen vapaa niiden vaikutuksesta. Ja sitten mä, niinku, sit mä vaan aloin toistaa tota mielessäni silleen, että joukkouskomukset ja aikataulut eivät kosketa minua, olen vapaa uskomuksista ja aikatauluista. Ja mulla tuli heti niinku paljon parempi olo, mä en tiedä miksi. Mutta niinku, mulla vaan tuli silleen, että okei, ei tämä kosketa mua. Tai silleen, että mä jotenkin niinku, mä niinku heti jollain tavalla ainakin vähän vapauduin siitä pelosta, koska musta tuntuu, että se mun niinku, ne mun oireet ja varsinkin se niinku, mitä mun mielen sisällä tapahtui, se kauhea pelkotila ja se, mikä niinku tuntuu, että se vaan niinku yllyttää sitä, jotenkin sitä, niitä oireita, niin jotenkin mä vapauduin siitä. Mä olin vaan silleen, että niinku uskomukset ja niinku aikataulut ja pelot ja näin, ne ei kosketa mua. Ne ei vaikuta muhun. Mm. Niin se oli vähän semmoinen, kun olisi rikkonut jonkun loitsun tai silleen purkanut jonkun loitsun. Ja sitten mä menin kauppaan ja mulla oli heti niinku vähän parempi olo. Ja niin menin sitten kauppaan ja ostin sieltä vessapaperia ja nenäliinoja ja sitten mä ostin kaikkea, mitä nyt ostaa sit, jos on vähän jotain flunssan poikasta. Inkiväärisottia, kurkumasottia, mitä kaikkea mä ostin siis. Kombuchaa, tällaisia juttuja. Sitten mä tulin takas kotiin, vedin kaikkia vitamiineja. Kävin mannin vitamiinikaapilla ja vedin sieltä kunnon niinku vitamiinikoktailit. Ja sit mulla tuli semmonen niinku olo. Mulla on siis vieläkin henkisesti semmonen jotenkin tosi paska fiilis. Ja sit mulla tuli semmonen olo, niinku, että mä en pysty nyt ollenkaan niinku jotenkin niinku pakenee tätä fiilistä silleen, että mä vaikka katsoisin jotain telkkaria. Sillä tosi usein, jos mulla ollut aiemmin joku, että mulla on ollut flunssa tai että mulla on ollut kipeä, niin sit mä oon niinku vaikka kattonut hirveästi jotain elokuvia ja niinku sillä tavalla jotenkin niinku
piristänyt itseäni, niin nyt mä en niin kuin pystynyt siihen, mun tuli päinvastoin silleen, mä halusin vaan niin kuin peittää mun telkkari, mä pistin siihen niin kuin semmoisen peiton päälle ja vedin sähköt seinästä ja wifiin pistin niin kuin pois päältä ja sieltä kaikki niin kuin sähköjohdot irti niin kuin ja tuli vaan semmoinen, että mä haluan totaalisen niin kuin kaikki niin kuin irti, kaikki tämmöiset niin kuin laitteet ja jutut ja mitkä tahansa signaalit, mitä täällä menee, niin nyt niin kuin, totta kai, että kerrostalossa nyt ei pysty koskaan niin kuin kaikkea blokkaa, mutta jotenkin, että ainakin se, mitä mä voin nyt tehdä, niin mä teen sen. Ja ainoa, mitä mä pystyin tekemään sit niin kuin jollain tavalla, mikä toi mulle hyvää oloa siinä, oli se, että mä aloin niin kuin kuuntelemaan Spotifysta ja YouTubesta tämmöisiä gospel-biisejä. Mä oon kuunnellut tämmöistä, mikä se on, The Kingdom Choir. Niillä on se Real Love-biisi. Ja siis se on tämmöinen gospel-kuoro, joka esiintyy esimerkiksi Meganin ja Harryn häissä. Ja sitten tämä Kanye Westin The Sunday Service Choir. Mä kuuntelin niinku näiden kuorojen esityksiä. Ja sitten vähän niinku silleen jotain liikuin ja silleen lauloin mukana. Ja niinku tuli vähän silleen parempi fiilis. Ja sitten mulla tuli semmoinen olo, että, tai tuli semmoinen ajatus, että mä tarviin nyt jotain, että mun pitää päästä luontoon, tai sit mun pitää päästä jonnekin niinku kirkkoon. Että mun pitää päästä johonkin niinku paikkaan, missä niinku jotenkin joku henki on läsnä, tai joku, en mä osaa selittää sitä muuta, mutta mulla vaan tuli tämmönen fiilis, että mä en siis ikinä käy missään kirkossa. Täällä on yksi sivu, missä lukee 6, mutta tässä ei ole mitään tekstiä. Mitä ihmettä? Okei, joo, tää on vaan tyhjä sivun näköjään. Mä ajattelin, että onko tossa niinku pyykit jotenkin. Joo. Ja sit mulla tuli yhtäkkiä mieleen se, että kun mä olin Narinkkatorilla viime kesänä, niin mä juttelin siellä yhden semmosen miehen kanssa. Juteltiin kaikista niinku hengellisistä asioista. Sitä kiinnosti tosi paljon just, siis mä olin kristallipuolueen kuntavaaliehdokkaana ja olin siellä Narinkkatorin sitä vähän niinku promoomassa, niin sitten mies tuli kyselemään sit enemmän just näistä kristallipuolueen niinku henkisistä arvoista ja kaikesta. Ja sitten hän vinkkasi, että on tämmöinen River Church Helsingissä ja hän sanoi, että tämä on niinku ainoa kirkko, ainakin mitä hän tietää täällä niin kuin Helsingin seudulla, joka ei ole niin kuin sulkenut niin kuin näitä, mitä, siis näitä... Pitänyt ovensa auki. Pitänyt ovensa auki korona-aikana. Ja mä sit sanoin, niin kuin, että okei, että pelkästään näillä tiedoilla niin mä haluan ehdottomasti niin kuin käydä joskus siellä, että kuulostaa niin kuin semmoiselta mestalta, missä oikeasti niinku, niin, mä ajattelen ainakin jotenkin, niinku, että varsinkin kriisiaikoina, niin että kirkon pitää tuoda ihmisiä. Kirkon pitää palvella ihmisiä. Mm. Ja niinku, että jos kriisiaikana kirkot menee kiinni, niin... Menee mukaan se jotenkin siihen pelkohysteeriaan. Niin kyllä, se sitä, niin se jotenkin niin kuin mulle viestittää sitä, että se kirkko ei ole oikeasti ihmisiä varten. Selkärankaa. Niin, vaikka mä siis ymmärrän sen, että minkä takia sen voisi perustella, että on jotenkin inhimillistä, että, tai niin kuin, että siinä ajatellaan ihmisiä, että ei aiheuteta heille vaaraa, mutta jotenkin mun ideologiassa kirkko on se, kirkon pitäisi olla se paikka, jossa ei pelätä. Niin, että sen pitäisi olla se paikka, että missä autetaan ja ollaan läsnä, vaikka kaikki muut pelkäis. Vaikka niin. Kaikki muut hylkäis. Siellä muut... luotetaan elämään. Kyllä. Niinku... Että siellä niinku, niin, et silleen, että miksi sä pelkäät, jos sä oot, niinku, jos sä uskot Jumalaa ja sä uskot taivaaseen ja Jumala, tai siis niinku, kuoleman jälkeiseen elämään, niin minkä takia sä pelkäät niin kuin koronaa. Elämää. Niin miksi sä pelkäät elämää? Yep. Jos sä aidosti uskot, niin, niin minkä takia sä pelkäät sairaita ihmisiä? Yep. Ja sitähän se niinku on ollut just, että niinku, mitä mä näen, että mitä vaikka
mitä vaikka Jeesuskin teki, niin se oli just se, niin kuin, se oli se, joka uskalsi kohdata sairaat ihmiset, joka ei niinku tiedäksä... Sitaalisten luoja niinku. Niin, niin. Niin missä, niin kuin, missä tää on niinku nyt? Mut joo, asiasta kukkaruukkuu. Mulla tuli vaan sit semmonen fiilis, että okei, että oli millainen mesta tahansa, niin silleen niin kuin nostan hattua tästä. Ja no, sit mä päätin, että mä lähen sinne. Mä tiesin, että niillä on sunnuntaisin nämä Jumalan palvelukset. Ja tota, ne on siis kuvataan nettiin silleen, että niitä voi katsoa etänä. Mutta siellä on myös niinku se mahdollisuus, että sä voit mennä livenä sinne paikan päälle. Ja mä sit niinku puin ja söin ja tota, sit mä niinku tilasin Uber-taksin. Se on sen verran kaukana, siis sinne menee joku tunti julkisilla täältä. Et siinä, niinku, siinä mielentilassa ja semmosena flunssasena ja väsyneenä niin ei olisi tullut kuuloonkaan, että mä olisin lähtenyt seikkailemaan jollain niinku kolmella eri bussilla ja junalla sinne. Niin mä sit niinku vaan olin, että ok, että mä tilaan Uberin. Ja tota, menen sitten Uberiin ja kuski huomaa heti, että mulla on jotain flunssan poikasta siinä. Siis mulla oli semmonen iso kassi mukana, siis mulla oli tää kassi mukana. Tää on semmonen ihan hirvoton niinku säkki. Ja tota, mulla oli täällä kassissa siis toi iso loota noita nenäliinoja. Siis semmoinen, tiedätkö, semmoinen pöytäloota. Joo. Yeah. Niin kuin nenäliinoja. Mä otin sen koko lootan mukaan, koska mä olin silleen, koska mä vaan niin kuin niistin ihan non-stop. Ja sit se kuski oli vaan, kun meikalla siis on nenäliinan kai koko ajan silleen töräyttelee. Ja se oli vaan silleen, niin kuin, että onko sä kipeä. Ja sit mä olin silleen, että joo, että mulla on tästä tämmöstä pientä flunssan poikasta. Ja sit se kysyi multa, niin kuin, että onko sut rokotettu? Ja mä olin sit niin kuin, että joo, että ei ole rokotettu. Ja sitten se oli niin kuin, että joo, että miksei. Ja sitten mä sanoin, että miksei. Että mä en niin kuin, uskaltanut, koska, tai siis halunnut, enkä uskaltanut, koska niin kuin, ei ole tietoa näistä pitkäaikaisista vaikutuksista ja tälleen. Ja sitten se kuski kertoi, niin kuin, että hän oli itse sairastanut koronan kuukausi sitten ja hän näytti mulle kuvan, missä siis niin kuin, hän oli tämmöisessä hengitysmaski päällä jossain sairaalassa. Ja siis, tota, mutta sitten hän sanoi, niin kuin, että hän on silti tosi kiitollinen, että hän sairasti sen koronan, koska nyt se tarkoittaa, että hän ei tarvitse ainakaan puoleen vuoteen ottaa sitä piikkiä. Hän siis tekee töitä myös sairaanhoitajana, niin sen takia tämä on varmasti ollut hänellä niin kuin, paljon tapetilla tämä niin kuin, rokotuskysymys. Ja hän sanoi myös niin kuin, silleen, että kyllähän hän kans, niin kuin, hän mietityttää tosi paljon niin kuin, niin kuin ne haittavaikutukset ja just ne pidemmän haittavälin, siis pidemmän aikavälin haittavaikutukset, koska niistä ei niin kuin, tiedetä vielä. Ja tota, sitten mä niin kuin, sanoin silleen, että joo, että ei tämä niinku flunssa nyt ole oikeastaan. Tämä on niinku pienin paha, mitä tässä on niinku meneillään. Et mulla on ollut tässä aikamoinen vuorokausi. Sitten mä niinku kerroin sille kaikki nämä, mitä oli tapahtunut. Niinku, et kerroin, että mulla on tullut tämmöisiä niinku traumapurkauksia. Tai niinku, et on vaan niinku tosi paljon käsitellyt tällaisia kipeitä asioita liittyen niinku mun kehoon ja seksuaalisuuteen. Ja niin kuin, että miten mä oon epäkunnioittanut itseään ja mun on ollut tosi vaikea nukkua ja tällaista näin. Ja se niin kuin vaan kuunteli siinä ja en mä tiedä, siis tämä varmaan kuulostaa jollekin oudolta, että miksi mä kertoisin taksikuskilla tällaista, mutta mä nyt oon vaan semmoinen ihminen, että mä kerron, niin kuin, mä kerron kaikenlaisia asioita ihmisille ja en nyt välttämättä tästä kertoisi ihan kenelle tahansa, mutta mulla oli vaan semmoinen fiilis, että mä voin tuolla kertoa tämän. Ja tota, ja joo, se sitten niinku sanoi jonkun ajan päästä, että no niin, että me ollaan kohta perillä, että ennen kuin mä jätän sut kyydistä pois, niin mä haluaisin rukoilla sun puolesta. Ja sit siinä niinku viimeiset pari minuuttia, kun me ollaan siinä autossa ja se ajaa, niin se niinku
rukoilee ääneen niin kuin mun puolesta. Ja en muista, mitä se niin kuin rukous itsessään piti sisällään, mutta vaan sitä, niin kuin, että hän rukoilee, että pääsen näistä niin kuin vaikeuksista yli ja että niin kuin, Jumala jotenkin tulee mun elämään ja jotain tämmöistä, mitä nyt sit voikaan tämmöisessä tilanteessa rukoilla. Ja mun tuli siitä niin kuin tosi hyvä fiilis, mua kosketti se tosi paljon jotenkin ja mä tunsin, että se oli jotenkin tosi vilpitön se, mitä hän niin kuin teki siinä. Ja sit mä pyysin, niin kuin, että siinä kun pysähdyttiin sitten, ennen kuin mä nousin kyydistä pois, niin mä niin kuin kysyin, että hei, että voit mä ottaa sun kädestä kiinni. Ja sit mä niin kuin ojensin mun käden ja se kuski niin kuin sieltä ojensi niin kuin tälleen takapenkin suuntaan oman käden. Ja mä vaan pistin sen käden niin kuin tälleen ja mä vaan niin kuin kiitin sitä silleen tosi, tosi syvästi. Niin kuin, että kiitos tosi paljon. Ja sitten se sanoi se kuski mulle, että joo, että hän aikoo vielä niin kuin rukoilla mun puolesta uudestaan illalla. Ja sitten se sanoi, niin kuin, että jos sä haluat, niin me voidaan niin kuin rukoilla uudestaan, että niin kuin sä voit ottaa mun numeron. Ja sitten mä niin kuin otin hänen numeron ja silleen, että mä voin niin kuin sit halutessani olla hänen yhteydessä. No joo, tää oli niin kuin tää mun taksimatka sinne kirkolle. Ja mulla tuli niinku siinä vaiheessa semmoinen olo, niinku, että okei, että ei mun varmaan tarvii mennä tuonne kirkolle. Et mä vähän niinku sain tässä taksikyydessä niinku jo sen, mitä mä lähdin hakemaan. Koska mä oikeastaan niinku, jotenkin niinku, mulla oli vähän semmoinen niinku toive, että jotain tollasta voisi tapahtua. Tai jotenkin niinku, että niin. Jotenkin niinku semmoinen, että mä haluan, niinku, että ehkä mä vähän niinku kaipasin niinku sitä, että joku rukoilisi mun puolesta. Mutta se oli sitten niinku tapahtunut jo siinä. No sit mä menen sinne kirkkoon. Se on semmoinen tosi random mesta, siis se alue, missä se kirkko on, niin on semmoinen joku teollisuusalue. Ja mä niinku etin sitä tosi niinku ihmeissäni, että mistä täällä on se kirkko, koska ei siellä ollut mitään semmoista rakennusta, mikä olisi näyttänyt kirkolta tai miltään niinku semmoiselta paikalta, missä niinku ihmiset viettää aikaa. Mut sitten siinä tuli joku semmoinen mies, tuli vastaan ja se oli silleen, että aa, mitä sä etit täällä. Ja sitten hän oli kanssa menossa sinne kirkolle, niin sitten mä menin niin kuin hänen kanssaan sinne. Ja se oli tämmöisessä niin kuin teollisuusrakennuksen, tai tämmöinen joku ihme toimisto, teollisuusrakennuksen näköinen mesta, missä tämä sitten oli tämä kirkko. Ja menin sitten sinne sisälle ja sitten kun pääsin tänne, se oli alkanut jo se Jumalan palvelus, niin siellä oli siis niinku musiikkia, että siellä oli live-bändi ja sitten siellä oli niinku semmoiset isot screenit taustalla. Siis tämä oli ihan muuten siis viihtyisä mesta tää niinku sisältä, että se oli ulkoa vaan aika karun näköinen, mutta se oli ihan niinku, ei se ollut mikään niinku autiotalo tai mikään semmoinen auto. Joki. niin, että se oli ihan silleen kyllä niinku. Ups, ei vittu, mä oon tuohon kaatanut vettä jo. Niin. Vaikava. Ja. Joo. Ja sitten niinku melkein heti, kun mä istahdin alas, niin mä en tiedä miksi, mutta mä vaan aloin parkumaan. Et mä niinku istuin siellä, siis siellä oli niinku semmoset penkit laitettu. Niinku. Ja sitten siellä oli se lava ja mä menin sinne niinku aika eturiviin istumaan. Ja sitten mä vaan aloin niinku pillittää, että mua jotenkin niinku jollain tavalla kosketti se, niin kuin, se musiikki ja se jotenkin, siellä oli jotenkin tosi rauhallinen tunnelma tai semmoinen, niin kuin, että mä tunsin semmoisen niin kuin, jotenkin aika rauhoittava energia ja tuntui, että mun nenäkin yhtäkkiä niin kuin, avautui ja mun loppui se niin kuin, niistämisen tarve ja oli vaan semmoinen yhtäkkiä semmoinen tosi neutraali olo. Ja sitten mä vaan aloin parkua ja joo, sit siellä oli tämmönen vieraileva pastori, tämmönen jenkeistä tullut tyyppi, joka oli aika tämmönen niinku, mä en ole siis ikinä kokenut mitään tällaista niinku Jumalan palvelusta, tällaista niin sanottua vähän niinku karismaattista Jumalan palvelusta, että se oli vähän semmonen niinku, se oli melkein sekoitus jotain niinku stand-upia ja
Niinku, tosi semmoinen jenkkityylinen, mutta tosi vaikuttava. Ja niinku, se mitä se jenkkipastori puhuu siellä, niin se oli kyllä siis jotenkin aivan niin yksi yhteen sen kanssa, että mitä mä niinku sillä hetkellä kävin läpi, että se puhui just kaikesta niinku terveydestä ja siitä niinku mielenvoimasta ja miten, niinku, miten me ei saada niinku jotenkin niinku antautua niille diagnooseille ja niille pelko niinku narratiiveille, mitä meillä annetaan. Me ei saada edes antautua meidän oman kehon sairaudelle, vaikka me oltaisiin sairaita. Et me ei saada antaa sen niinku määritellä sitä, että kuka me ollaan. Että silleen, että jos sä oot sairas nyt, niin älä omaksu sitä sairausidentiteettiä, vaan niinku omaksu terveyden identiteettiä, niinku näe itsesi terveenä. Ja se puhuu siitä, niinku, että miten niinku hän ajattelee, että Jumala näkee meidät kaikki valmiiksi jo niinku terveinä ja eheinä. Että meidän pitää itse vaan niinku saada meidän sisälle se sama kuva, mikä niinku Jumalalla on meistä. Että et ei ole mitään olemassa semmoista Jumalan suunnitelmaa, että et meidän olisi tarkoitus jotenkin kärsiä ja niinku olla sairaita ja jotenkin niinku, niin, että et se Jumalan suunnitelma meille on valmiiksi, se, tai niinku Jumalan suunnitelma meille on se, että me ollaan eheitä ja hyvinvoivia. Että niinku, et ei ole mitään semmoista, että pitäisi rukoilla Jumalalta nyt armoa, että voiko se nyt jotenkin armahtaa mut tästä, tai voiko se nyt päättää, että mä voinkin vaikka jatkaa elämää, tai voiko se nyt päättää, että mä saan sittenkin tämän työpaikan, vaikka se ei nyt ehkä kuulunutkaan johonkin alkuperäiseen suunnitelmaan, vaan ei, että et se on jo niinku, että tää on niinku täysin selvää ja Jumalalle, että totta kai me niinku ansaitaan ja meillä niinku se ultimaattinen suunnitelma on se, että me ollaan niinku täysin hyvinvoijia ja niinku meidän elämä on täyteläistä ja ihanaa. Mutta se, että God loves his children. Niin. Että se on aina se meidän niinku suunnitelma, mutta se, niinku, että meidän pitää itse sisäistää se suunnitelma, mikä meillä on jo. Ja tämä jotenkin niinku resonoi mulle tosi paljon. Ja tässä on niin paljon myös yhteistä kaiken semmoisen mun kanssa, mitä mä oon pohtinut. Just esimerkiksi, mitä tulee vaikka tähän Marja Nordinin Free to Heal-menetelmään ja näihin kaikkiin tämmöisiin, niinku, missä puhutaan just siitä mielenvoimasta, että miten mielessä me niinku luodaan se meidän oma tulevaisuus ja se oma meidän terveys ja kaikki. Niin just se, että jos vaikka tekee semmoisen tulevaisuusvisualisointitreenin, missä sä niinku visualisoit itsesi niinku vanhuksena, että sä oot niinku todella niinku onnellinen ja hyvinvoiva ja terve ja sulla on ihania ihmisiä ympärillä, niin se on niinku se ensimmäinen juttu ja se on se, niinku, mitä jokaisen ihmisen niinku kuuluisi tehdä. Että jos et sä edes itse näe sun elämää hyvänä, niin miten sä voit... Kuka muu voi tai miten niin, mitäs, voi nähdä sitä hyvää? Niin, tai niin, että miten sun elämästä voisi tulla hyvää, jos sä et edes itse usko siihen, että sun elämä voi olla hyvää. Miten sä voit parantua jostain sairaudesta, jos sä et edes itse näe, että sä voit parantua siitä. Niin se oli kyllä niinku jotenkin niin todella vaan niinku inspiroiva asia. Ja hän kertoi siis oman, tämä pastori kertoi oman tarinan omasta elämästään, kun hänen niinku oma tytär oli pikkulapsena joutunut onnettomuuteen. Ja hän puhui siitä just, että miten ne lääkärit oli niinku aivan satavarmoja, että se tytär tulee joko kuolemaan tai parhaimmassa tapauksessa niinku elää koko elämänsä vihanneksena, että sillä on niin vakavat aivovauriot ja niinku fyysiset, niinku ihan kosmeettiset vauriot kehossa. Ja sitten se niinku vaan kertoi siitä, että miten hän ja hänen vaimonsa, niin he ei niinku suostunut sisäistämään sitä, että se on heidän tytön tulevaisuus. Että he näki vaan koko ajan, koko sen ajan kaikista niistä niinku kamalista uutisista, mitä he sai niiltä lääkäreiltä, kaikista niistä diagnooseista huolimatta, niin he ei vaan suostunut niinku, he ei vaan suostunut niinku uskomaan sitä. Että se ei vaan niinku mahtunut siihen heidän todellisuuteen. Ja muistan, kun mä kerroin sulle tästä, ja sä olit vähän silleen, niinku, että mut eikö toi ole niinku hirveätä, että jotenkin kieltää sen. Niin, tuolla todellisuuden denialisointia tai silleen. Niin, semmoista denialismia. Mutta sitten se puhui paljon siitä just, että ei kyse ole niinku siitä, että kielletään jotain. Että kyse on vaan niinku tämmöisestä niinku valinnasta. Että et vähän sama asia kuin se, että
että se, että mä menen kauppaan ja mä näen, että siellä on vaikka niinku, siellä on vaikka kinkkua, niin se, että mä en osta kinkkua, ei tarkoita sitä, että mä kiellän sen kinkun olemassaolon. Se vaan tarkoittaa sitä, että mä en niinku valitse sitä mun omaan elämääni. Tiedätkö? Niin, että se on ihan sama asia. Että sama juttu näiden diagnoosien ja kaikkien kauhuskenarioiden kanssa. Että kyllä sä voit olla sitä, että joo, okei, toi on niinku, tossa on toi kinkkupaketti ja tossa on toi banaani ja tossa on toi diagnoosi ja toi kauhukuva ja ennuste. Mut silleen, että mä otan ton niinku, missä mä näen, että tulevaisuudessa mä oon tosi terve. Mä valitsen ton nakkipaketin, mikä sanoo, niinku, että mun vanhuus tulee olemaan tosi onnellinen ja naurun täyteinen ja ihana. Vaikka tuolla toi appelsiini sanoo, että niinku sun elämä tulee olemaan yhtä helvettiä. Niinku, että ei mun tarvi ottaa sitä, niinku, sitä pakettia, mitä joku muu tarjoilee. Eikä mun tarvi edes ottaa sitä pakettia, mitä vaikka mun keho tarjoilee tai mitä mun niinku, mieli ja negatiiviset ajatukset tarjoilee. Että mä voin valita, mä voin muokata sitä ja mä voin itse rakentaa sen kuvan mun tulevaisuudesta. Ja myös muiden ihmisten tulevaisuudesta, millaisena mä oikeasti niinku haluun nähdä sen. Ja se on se niinku avain siihen, että ne asiat voi tapahtua. Ja niin. Mut joo, se oli tosi niinku inspiroiva kokemus ja erityisesti just tää jenkkipastori. Tämä vieraileva pastori, niin oli kyllä tosi niin kuin upea kokemus ja se kyllä niin kuin vaati suurta semmoista avarakatseisuutta, että uskaas mennä tommoseen. Se on siis mun käsittääkseni joku helluntailaisseurakunta ja just tommonen, niin kuin, tommonen meininki ja siellähän sitten niin kuin lopuksi just niin kuin, mä en tiedä millä ne kutsuu sitä, siis mun mielestä se kutsuu sitä niin kuin termillä kaste. Että niinku, vähän niin kuin pyhän hengen kaste, että ne niinku siunaa ihmisiä ja sitten niinku kaatuu. Siellä on aina joku, joka sitten ottaa vastaan ja sitten niinku kaatuu ja sitten osa niistä alkaa puhua jollain niinku tämmöisellä ihmekielellä. Joo. Vähän niin kuin joku ihme alien kieli. Ei se on ainakaan itse tunnistanut, että se olisi mitään oikeaa kieltä, mutta onhan se niinku tosi kummallinen kokemus. Mutta niin. Ja siis kyllä mä itsekin, siis mä olin tämän koko Jumalan palveluksen ajan niin kuin ihan alusta loppuun siellä. Ja olin myös itse vastaanottamassa tämän, niin kuin, tämän siunauksen tai kasteen. Ja se oli jännä, niin kuin, tai mä en edes niin kuin itse asiassa tiennyt, että ihmiset niin kaatuili, koska mä olin itse koko ajan silmät kiinni, mä vaan ootin sitä. Siellä oltiin niinku tälleen, jotenkin kädet ylhäällä tai tälleen, ja sitten niinku odotettiin, että sinne tuli niinku se jenkkipastori ja sen vaimo kävi, niinku sitten jotenkin ne tuli tälleen, kosketti päätä ja sitten jotenkin jotain sanoi. Niin jossain vaiheessa tuli niinku mun luo, ja mä tunsin kyllä tosi vahvat energiat, ja mä niinku tunsin jotenkin, niinku, että jo ennen sitä, kun niinku mun luo tultiin, mä tunsin semmoisen niinku vedon taaksepäin jotenkin jännällä tavalla. Ja tunsin semmoisia niinku tosi vahvoja energioita. Ja sitten kun mulla tultiin tekemään se niinku siunaus, niin mulla alkoi itkettää ihan sikana. Mä niinku itkin ihan täysillä, siis niinku saavillisia kyyneleitä. Ja sitten niinku pikkuhiljaa siinä rauhoituin ja sitten mä avasin silmät ja sitten mä katsoin silleen, että kaikki ihmiset mun ympärillä on niinku maassa. Silleen, mä oon niinku ainoa. En ainoa, mutta niinku silleen, jotenkin jännää sitten. Niinku siinä vaiheessa tajutaan, että tämä on tämmöinen kirkko, missä nämä ihmiset kaatuilee ja niinku, täällä on tämmöinen meininki. Ja osa ihmisistä just silleen niinku, makoili maassa ja oli jotain hykerteli ja saattoi niinku, nauraa ja kikatella. Ja, niinku, se oli tosi jännää. Ja toisaalta niinku, se oli myös niinku, tosi ihanaa nähdä, että ihmiset on niin silleen vapaasti niinku, hulluja, tiedätkö, tai silleen, että niinku, siinä oli yksikin, niinku, sit yksi nainen, jota siunattiin, ja sitten jenkkipastori niinku, sanoi hänelle jotain, että jotain, you will have great business, ja jotain bla bla bla, tai että sinulla on paljon jotain, joo, siis ei se kaikin sanonut tälle, mutta niinku, sillä saattoi tulla jonkun kohdalla, tiedätkö, intuitio varmaan, niinku, että mitä se ihminen niinku,
niinku kaipaa tai mitä se tarvitsee. Ja sitten se niinku sanoi tälle naiselle, niinku, että jotain upeita bisnesideoita ja tuu menestymään ja bla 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 tällaisia juttuja. Ja sitten se nainen vaan alkoi hyppimään silleen, niin kuin, jee, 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 sillä on silmät kiinni ja se vaan hyppii silleen, ihan kuin joku pikku lapsi, tiedätkö, silleen, jee, jee, jee. Ja sitten se jossain vaiheessa kaatuu sinne niin kuin lavan päälle ja jengi silleen juoksee ottaa sen vastaan ja sitten se vaan jää sinne lattialle silleen, niin kuin, kuten se ihan vaan silleen innoissaan silleen potkii ilmaa ja on silleen, että jee, ihanaa. Ja estot pois. Niin, siis täysin estot pois. Ja sitten mä niinku mietin siinä vaan, niinku, että ei jumalista. Niinku, että tietyllä tavalla niinku se munkin niinku, looginen mieli ja se niinku, niinku, semmoinen länsimaalaisen ihmisen mieli niin ajattelee, että jumalista. Että ihan niinku jossain niinku, jossain dokumentissa, missä vähän silleen väheksytään jotain karismaattisia liikkeitä ollaan se, että vitsi, noin jo sekasi. Ja niin kuin tuli semmoisia ajatuksia, niin kuin, että vitsi, noin niin sekasi nämä ihmiset. Mutta sitten mä niin kuin mietin, että jos toi nainen olisi niin kuin pikku lapsi ja se reagoisi tolleen, niin se olisi ihan niin kuin täysin normaalia. Ne, ja sitten just se, niin kuin, mihin me tullaan just siinäkin, että mitä mullakin silloin yöllä tapahtui, kun mä itkin ja huusin ja tälleen, niin se on niin kuin sitä tukahdutettua surua ja tunnetta, mitä mä en ole niin kuin päästänyt mun koko elämäni aikana ulos, koska niin kuin ei vaan ole ollut semmoista niin kuin tilaa ja ei ole ollut niin kuin niitä työkaluja siihen, tiedätkö, että pystyisi päästään ne vaan ulos. Että totahan se niin kuin tuollakin oli, että ihmiset vaan niin kuin päästää sen tunteen ulos. Ja se tulee, voi tulla tosi niin kuin oudolla tavalla. Että siinä oli, niin kuin, missä mä istuin siellä niin kuin yleisössä, niin mun vieras istui niin kuin semmoinen nainen, joka siis niin kuin yhdessä vaiheessa niin kuin kesken sitä saarnaa, niin se vaan alkoi niin kuin kikattaa sille ihan hysteerisesti. Sillä oli silmät kiinni ja se vaan se niin kuin tolleen, tosi kovaa. Ja mä oikeastaan alkoi ärsyttää, kun mä olin silleen, niin kuin, että niin kuin, jumaliste, niin kuin, että mä kuulen, mitä toi niin kuin mies puhuu tuolla edessä. Että toi niin kuin kikattaa tossa. Ja siis se oli niin ihan semmoista hysteeristä, niin kuin hysteeristä kikatusta ja semmoista niinku ihan vaan silleen, se oli vaan silleen, että I don't give a fuck, tiiäksä, niinku, että mä nyt vaan kikatan tässä. Ja, ja sit se niinku aukesi mulla vaan siinä Jumalan palveluksen aikana, että okei, että täällä on niinku tämmönen meininki, että jengi voi vaan niinku tehdä mitä vaan. Että ne voi vaan silleen itkeä, jos niitä itkettää. Ja silloin kun mäkin siis paruin siellä muutaman kerran silleen ihan täysillä, niin ei kukaan tullut mitenkään silleen, että hei, et onks, älä itkeä, että hei, mitä sulla on tapahtunut, vaan ne on vaan silleen, niinku, että antaa itkeä. Että hyvä, että itkee ja hyvä, että nauraa ja hyvä, että hyppii ja tälleen näin. Että onhan siinä jotain niin kuin tosi, niin kuin tietyllä tavalla jotain todella, todella upeeta ja niin, en tiedä. Herää semmoinen niin kuin, vähän semmoinen pelko, että apua, tuleeko musta nyt joku hellari? Mut niin kuin, mut mä tällä hetkellä voin sanoa, että en usko, että musta tulee hellari, koska mä en ole ikinä oikein niinku, mä en ole ikinä ollut semmoinen tyyppi, joka niinku haluaisi sitoutua johonkin yhteen niinku, yhteen tapaan tehdä asioita. Et kyllä mä toisaalta myös nautin niinku ajoittain myös, tai niinku, että kyllä mä näen niinku vaikka jossain luterilaisen kirkonkin toimituksissa, että niillekin on tietyllä tavalla se paikkaansa ja niinku tilauksensa. Ja sit tommonen todella niin kuin elävä, niin kuin missä ihmiset käyttäytyy tosi niin kuin myös arvaamattomasti ja silleen, että siellä on niin semmoista värikästä ja äänekästä ja semmoista se meininki, niin ei sekään niin kuin varmasti sovi kaikille. Niin kuin, mutta eikä varmasti, niin kuin, kyllä mullakin tuli semmoinen fiilis, niin kuin, että jumalista, että mä en ymmärrä, miten joku voi käydä täällä joka viikko. Se oli niin intensiivinen kokemus. Siis niinku se oli ihan kuin joku, siis se oli kyllä niin intensiivinen kokemus, että en pysty kuvittelemaan, että niinku menisi ihan vähän aikaa uudestaan. Mut kyllä se oli niinku, voi suositella, että jos jotain kiinnostaa, niin menkää ihmeessä. Siis näitähän on tämmösiä erilaisia niinku seurakuntia ympäri maan, just tällaisia, missä lauletaan ja missä on vähän erilainen meininki kuin perinteisessä luterilaisessa kirkossa, kyllähän luterilaisessa kirkossakin lauletaan, mutta siellä on niinku enemmän semmoinen, niinku, että siellä
jos siellä lauletaan, niin siellä ne biisit on semmosia, niin kuin, että siellä on bändiä ja ne on semmosia ehkä vähän menevämpiä ja sitten siellä niin kuin tanssitaan ja se on paljon semmoinen niin kuin jotenkin ekspressiivisempi ja siellä on enemmän niin kuin yksilöllä tilaa jotenkin niin kuin ilmaista itseään. Mm-hmm. Et esimerkiksi tuollakin niin kuin Juvalan palveluksessa niin koko ajan ihmiset saattavat vaan niin kuin kommentoida, niin kuin silleen, puhuu vaan niin kuin silleen, että halleluja, aamen, joo, yes to that, tiedätkö, silleen, että keskellä niin kuin saarnan, niin silleen, että ihmiset vaan niin kuin itsekseen puhuu silleen, että yes, näin se on, ja näin se on, kyllä, Herra tietää, ja tiedätkö, silleen, että ne vaan huuteli sieltä niin kuin tämmöisiä kommentteja tai sanoo puhuvaa ääneen, ja sekin niin kuin tuntui jotenkin niin oudolta, mutta ja sitten niinku osalla oli joku muistikirja, ne saattoi niinku kirjoittaa muistiin, että mitä siellä niinku, mitä siellä puhuttiin, tai jotain kirjoittaa jotain raamatun jakeita ylös, mitä siellä ehkä saarnassa tuli esille, ja tämmöisiä juttuja. Ja oli kyllä mielenkiintoista tosiaan. Mut joo, siinä oli niinku meikän tämmönen niinku lauantai ja sunnuntai, in a nutshell. No pakko sanoa, kello alkaa olemaan. Joo, ehkä me voit... Niin. Vai, niin. Joo, ehkä tämän voisi niinku... Niin. No, tämä on periaatteessa niinku nyt tämä mun... Tai niinku, että mä oon nyt kertonut sen, mitä mulla oli. Niin, joo, ei kun aamaa ajattelin, että kerrot vielä siitä. Aa, niin se. Joo. Niin. No haluatko sä, että me puhutaan siitä? Mä en oikein ehkä. Okei. No tämä, joo, siis tämä... Mut joo. Joo, siis tämä homma jatkuu vielä. Tietyllä tavalla tapahtui vielä muita juttuja, mutta ehkä me voidaan palata siihen. Niin. Me voidaan tehdä toinen jakso. Niin, totta. Joo, me voitaisiin tehdä toinen jakso, missä me sitten kerrotaan lisää jatkotapahtumista, mitä liittyy nyt esimerkiksi tähän taksikuskiin. Et mehän tosiaan sit oltiin tämän taksikuskin kanssa yhteydessä ja hän sitten, sanotaan tälleen teaserinä, että hän tarjosi mulle tilaisuuden, että hän voisi tehdä mulle tämmöisen pyhän kasteen kotonaan. Ja me sit Mannin kanssa mentiin sinne hänen luokseen sitten. Joo, mutta jätetään tää tähän. Onko sun jotain lisättävää? Tää meni nyt siihen, että mä selitin ja pölpötin ja... Sä kuuntelit, mutta oli tosi tärkeet, että sä, niin kun mä pystyin kertoa tämän silleen, että sä oot siinä, koska niin kun, sä oot kuitenkin niin kun, olennainen osa tätä kaikkea, mitä niin kun, niin, tässä niin, tapahtui. Ja tälleen näin. Niin. Melkoinen. Onko sä jotain kommentoitavaa tai kysyttävää jotain, mitä ei tarvii siis olla, mutta jos on jotain, niin... En mä oikein tiedä, ei. Okei, okay, no mut... Mulla on tosi tyhmä ala. Joo, no mut hei, päätetään tää tähän ja jos siellä teillä katselijoilla herää jotain kysymyksiä, niin voidaan vaikka kirjoittaa niitä ylös ja sit niin, totta, palata sit seuraavassa osassa siihen. Joo. Ja sit seuraavassa osassa Manni pääsee kertomaan meidän pyhästä kasteesta. Katsotaan jotain. Mutta tällainen viikonloppu. Vähän erilaisimpi kuitenkin. Ehkä yleensä. Mm. Joo. Nähdään taas. Moikka!